Ketä miestä kuka haluaa? Ihan tyhmää. Ette te tarvitse, liikutte varjoissa ja... Ammutaan varjoja. Ammutte vaan päähän viholliseen, niin kaikki on hyvin. Ja ei sillä medikillä siinä vaiheessa, jos te paljastutte kauhean hyvisiä, niin ei siltä sitten yhtään mitään. Me otetaan heti saman tien irti, kun me jätänä spotataan, tai we are compromised kuitenkin, niin, tai niin me olettaisiin. Joo. We are fucking out of there, boys. Me aletaan uimaan sieltä vitusaarelta, helvettiin. No. Niin, kumpi noista saboteureista nyt sitten pitäisi olla? EOD. OK. Ja toi saboteur mainso sitten, silloin enemmän pelkästään miinoi. Joo. Hello. Hello, hello. Joo, napatkaas roolit nyt sit vaan sieltä. Vermasinkan. Masinkanneri on sit seuraavas. Ahaa, aha. Sieltä saatiin medikki. Kivärmies medikki, mikä ero niillä se on? Niin, sä otat vaan sen sun medikkirepun ja heität sen sinne jorpakkoon ja... Toinen kantaa vaan enemmän roskaa. Vois olla vähän kangasta mukana. Medikillä on enemmän lippaa. Konen. Ah niin, rauhoittu sen vielä tullut. Joo, tästä tää peli käynnistyy. Andele, andele! Schnell, schnell! Sitten etski ja kuningasnippi vielä. Vamos! Mä oon jo serp. Joo, niin onks sä. Tai puhunut niin vähän. Pieni on vaan vasta herännyt kenties, eikä huomaa kaikkea. Hei, mä oon ollut hereillä tunnin. Wow. Jo tunnin. Nice. On mä nyt tarpeeksi hereillä, että mä jotain 8 tyyppiä johdan tässä. Sä varmaan sit sen toisen saboteurin ihan vaan. Pingatkaa sitä nippeä. Saadaan lisää niin, pommeja. Pitäis olla jo. Näin. Aikamääräisin päästään. Joo, tässä kun nyt vielä nippiä odotamme, niin mä kerron vähän sen verran taustaa, että tosiaan teidän tiimin nimi on Sputnik. Ja tässä operaatio sytytyslangassa komentona toimii Patushka. Teidän tehtävä tosiaan tuhota sieltä ne radiotowerit, mitä teillä on merkattu karttaa. Ja jos te näette siellä jotain muuta vastaavia, esimerkiksi jotain listening posteita tai tämmöistä, mistä olisi antennia, niin nekin pitää sitten tuhota. Ja sitten myöskin sabotoikaa nämä vihollisen anti-air. Pesäkkeet. Kai. Ja ei niitä sitten välttämättä tarvi sillä niin kuin tuhota, että voitte ottaa ne niin kuin haltuunkin, että tapatte ja vaan kaikki sieltä, niin ei niitä kukaan pääs sitten käyttämään. Saattaa olla jatkossa teille hyötyä siitä, jos te jätätte ne heihejiksi. Tuo oli kompa, kaikki kannattaa tuhota. Jos ei ole omaa, niin tuhotaan, saatana. Joo, kyllä veli Venäjällä on sitten tavaraa antaa teille kuitenkin. Ei meillä ole kalustosta mitään puutetta. Ei vesäkkeet olekaan. Jätetään tyhjäksi, sinne ilmestyy lähimmästä puolesta metristä uusi henkilö. Juurikin näin. Joo, ja tosiaan tässä on sitten sillain, niin kuin tämä ajastettu missio, niin että tässä on tunti aikaa ennen kuin alkaa sitten se maihin nousu. Niin tunnista teidän pitäisi siitä saada tehtyä, mitä te pystytte. Ja sitten mä tunnissa ja seitä. Heitä paikan päälle. Niin meidän yleisön vaan. Me ollaan kaikkihan vittu henkihievereis vittu. Kunta saa... loppunut tunti, sit puoli tuntia sitten vittu päästään sille tuo torni. Ei, teillä on sen verran toi kylpykköttelemään vähän enemmän. Perkele. Et tosiaan teillä ei oo mitään liivejä niinku, mitkä estät kuvat. No ei tietenkään, miks meillä olis? Niin. Meidän pitää liikkuu vaan nopeesti ja varjoissa. Ja hiljaa ja äänettömästi ja... Ja vihollisellakin on sitten NVG:tä käytössä, että huomioikaa se. Eivät ole täysin sokeita. Siviileitä? Siviileitä on. Ei ole vielä kai evakuoitu tuota aluetta kokonaan.
voi olla siviilejä, voi olla, että ei ole tullut vastaan. Milloin veli meläläistä on siviilit kiinnostanut, tai meitä ylipäänsä? Äänähän ne pitää varmasti, että onko siviileitä ammuttavissa. Olemme kansan puolella. Ja mennään sitten karttaan, niin näette, mistä te aloitatte. No Marksmanilla oli se asvali vai? PSS. PSS, okay. Joo. Eikö ne ole sama asia? No melkein, mutta ei ihan. PSS oli tarkkuiskivääri ja asvali. Siinä on eri stokki ja pistoolikrippi. Eli sama erä kuin M16 ja M4. Eikö siinä ole toissa kisko kautta tähtäänkin lisättynä suoraan? Ei. Ei. Okay. PSS on joo, vaan sen ergonominen hieno tukki ja pistol grippi olisi jotain muuta pientä ehkä. Joo, tosiaan te aloitatte tuolta ja pysytelkää sitten, kun tässä menee tämmöistä korkeampaa maastoa, niin koittakaa pysytellä täällä eteläpuolella. Jos te menette tuonne pohjoiseen, niin sieltä sitten tulee kaikkea mahdollista paskaa niskaan. Ollaanko me tuolla lentokentällä? Ei, joukot. Mut kun ne on Opforin merkkejä, me ollaan Opforissa. Joo, mut kun et sä koskaan ole Opfor, millä sä pelaat. Sä oot aina silloin Bluefor. Mut kun me... Tuolla meidän vittu players-listassakin on punaiset neljät, saatana. Niin. No väärin merkki. Maistakaa vittu. Okei, mä varmistin vaan, että... Tuolta aloitatte, missä näkyy toi kaunis ympyränuoli. Ja teidän pitää matkata sitten tonne. Siellä on radiotornit. Ja AA sitten löytyy. Mikäs meidän ekstraktio? Hunker down. Eli etsitte jonkun kiva spotin, mihin jäätte sitten odottelemaan jatkoa. Jaa. Okei. Pohjoinen lentokenttä. Ei pohjoiseen. Jonnekin kivaa miettikköön. Sinne laitatte... Pissiteltä pystyy ja... Kyllä. Ruvetaan lämmittelemaan kaminan päällä vähän tunguskoja. Tuolla olisi tällainen kirkko, jos me mennään ja valon puolelle. Ja tosiaan sitten toi rannikkoalue on kans tosi kuumaa, että älkää sinne menkö. Pysytelkää niinku täällä rinteessä. Mutta onko se ortodoksinen kirkko? Ei tiedä. Pitääkö se polttaa sitten? Jos siinä on sipulikukupua, niin sitä pitää polttaa. Obviously. Jätetään ne räjähteet siihen. Niin. Ei äijä, mitä vittuu? No niin, operaatio sytytyslanka, onko kysyttävä? Mitä mua nyt jäi käteen tästä, niin viimeisesti mennään polttamaan sipuleita. Joo. Kyllä. Toi, onko meillä ajoneuvoja? Ei oo, te ootte jalla. Okay. Tehtävän toimenpide sabotoidaan kirkot. Ei kai tässä sitten mitään. Ja radiot teillä on kaikilla käytös, mut arvatkaa mitä teillä ei ole. Mikrodakkeria. Voi ei. Mulla on ollut mikrodakkeria. Oikeesti suunnistamaan. Mulla on ollut mikrodakkeria vittu peleissä varmaan viimeisen puoleen vuoteen. Noni. Mut sä et oo se kartan suunnista ja se on meidän suuri johtaja. Mikäs se oli se komennon kousaini? Patuska. Katuska. Patuska. Patuska. Ai patuska. Ja katiska. Давай, дивись, это патушка. Вон он. Бомо. Сила как шнита. Ei ole enää. Tulette Sputnik. Joo. Mii. Patushika. Vii. Давай, патушка. No niin. Jos siellä tosiaan nyt sit tulee siviilejä vastaan, niin teillä on kyllä sit lupa eliminoida, ettei me hälyttää teidän sijainnista. Mut pyrkikää pitämään liipasin sua erittäin hyvän kontrollin alla. Onko muuta kysyttävää? Ei. Okei. Onnea matkaa. Ja countdowni alkaa sitten, kun päästään mapista pois. Heitä. Ei täällä on noita hieroja juttuja. Lälälä. Mitä? Lälälälälä. Noita kiiltomatoja. Hienoa. Anna kiittää. Nyt EP. Mulla on 2-3-4-3. Sama juttu. Ei, valokuri! Valot.
Meillä on pareetit. Paras missu ikinä. Ah, valoa. Meillä ei ole mikrofakkeja, mutta meillä on GPS. Kai te vaan pakota mua käyttämään näitä vessanpönttökiikareita. Ui, vittu mikä zoomi. Mä en muista mihin se on pindetty, ihan sama. 15 kiloa ollaan me aika laitti poikia. Mä olen 25 kiloa. Panssari. Mä luulen, että jos teillä on ylimääräisiä 3-4-3, mä luulen, että voi pudottaa. Mm-hmm. No kolme, niin on. Range card. Ei täällä niin pitkälle, mutta mä range cardia tarvisin. Onko sulla Grizzly Subsonikammat? Vai AP? AP on. Yes. Joo, ei, en mä tiedä. Pidä se nyt mukana, kun ei se paina mitään. Eikö nää kaikkea Subsonikin? Mä olis Petsuaks, niin miks meidän optiikka? Joo, nää on kaikki. Hyvä pointti kyllä. Good point, yes. Tämäkin joku säästökuuri. Valitettavasti johtajilta me loppui budjetti meidän kohdalla. Niin mä just mietin. Juu, maihin nousun se ilmatorjunnan tuhoaminen on se raja, mihin pistetään. Ai ei tarvita, no siis ei me tarvita niitä, niin siis me pudotetaan. Meni jo. Oliko medikillä splintit, toi personal aid kitti? Eikö mä saadaan leata luontoa? Pislaan sitä varten, että sä et jää vangiksi. Ja mulla on ainakin 2 varalipasta pistoolissa. Niin, mullakin on vain 2 varalipasta. Et mulla minkä, on minkä, varalipasta... No, luontoon. Mikä rooli tikku otti? Mulla oli... miinottaja. Mä olen... Mikä rooli rautis sit oli? EOD. Tiedän miinojen tiet. Selvä, okei. Okay. Ei siinä sit mitään. Ja mulla ei sitten ole räjähteitä, mulla on pelkkiä miinoja. Mulla on räjähtöjä. Mikä itski sit otti? No, Rifleman. Mitä vittu? Teillä on kaikilla 3 toi vitun demolitionin merkki tuolla. Joo, ätkönen. Onko sulla miinoja, etski? Ei oo. Me äskillä ja... Eikö oo, jo näköjään. Mitä ihmettä, äsken napannu räjähmerkin. Mitä, Grizzly? Mistä toi valo tulee? En mä kuule sua. Majakka. Tähti taivas. Eikö tää on niinku tämmönen majakka vaan? Täällä on majakkoita. Kun tässä on vähän vaikee navigoida ja jutella taktiikkaa samalla. Eastiin lähdetään kävelemään. Mennään Eastiin päin tuohon tielle asti. Osaatko sä navigoida meidät siihen? Tai toi niinku paremmin kysyä, erotatko sä sen tien täällä pimeässä? No en mä tiedä. Hyvä, kun mä en näe kartasta mitään, kun ei mulla mitään lampua, kun ei mulla aseista lampua. Hei, oota sitten. Siis tähän tulee joku tommonen majakka valo. Niin tullaan. Se on meidän herra Stalin. Puuttuko joltain muulta lamppuaseesta, ettei näe karttaa? Joo. Stalin hohtaa meille tietä tänne. Tää pitää ottaa lamppu päälle. Ja... ketä mä kannata? Onko mä Putinin poika vai onko mä kenenkä poika? Eikö Putin on jo puoli vuosisataa ollut johossa? Ei niin, mutta mikä vuosi nyt on? Me ollaan aina Stalinin poikia. Pisimmillään kyllä. Minäs vuonna Asvali tuli. Mistä äsken Putin on ollut? Että pohditte vähän turhan paljon asioita. Nyt saaks tähän, jos tää ei oo se RIS-versio, mikä teillä on, niin sitten... Jeltsini oli 95. Jos teillä on Maglite, voi laittaa reppuun ihan vaan. Niin, no se just. Niin, siis Maglite vaan kansaa. Eikö se on helppo? Mä kyllä tykkään tästä tähtäimestä yhtään. Hetkonen. No, älä ne uulis, se on... Äiti maa on antanut sen sinulle. Ei, mut kun tiiäks, kun tää ei oo se... koko näytön peittää vaan suoraan. Mulla on pelkkiä anti-infantrymiinoja. Äiti maa on antanut sen sulle. Joo, siis se on tarkoituskin. Ja mun on tarkoitus olla se pommittaja, kun mulla on noit M112. En tosiaan, meillä oli tunti aikaa tähän operaatioon. Ei mä voin miettiä, että mulla sallittu noita... Onko se näkyy kukaan, että tässä on se laatikko vielä? Joo, tossa on laatikko. Tossa se on vieressä. Siellä on jotain lamppuja. Ottakaa sieltä taskuun, jos teillä ei ollut muuta. Toimiks tää? Toimii. No, se on semmonen taskulamppu. Että... hienoa. Erittäin hieno, no niin. No niin, kaikilla on. Sitten suoraan Eastiin. Ikinä nähnyt tommoista. Joo, no okei, no sitten. Ja tää. Ilmeisesti liikutaan. Suoraan
tai isti 19. Siellä on se majak. Mitä sä sanoit, Kvessi? Ei mitään. Rikkeitä. Se edellinen tiimi, jolla oli vähän enemmän budjettia, niin teki jemmoja. Aha, niin. Niin. Niin, ja kun ei vaan varmaan tarvinne, niin turhaa sitä sit kärrät. Oliko meillä kellään muulla mitään tähtääntä muuta kuin tuolla Grizzlyllä? Mä näen basin meistä siihen South Eastiin, 136. Tullut checkpointti. Pelkkä rauta. Oli tommonen hauska, kun rautamiekka kommentoi, että pelkkä rauta. Joo, mä... the iron is not lost on me. Oho. Rautissa helikopteri. Checkpointti ainakin, mistä voi ilmoittaa. Karttaa vaan merkkiä, niin... Orpat just. Missäs toi nyt sit olis? Jos sä tiedät, missä se on kartalla, niin lyö vaan sinne sit merkki. Mä etin jonkun apautin. Kopteri meni tonne Southeastiin rannikolle. Meillä veti hankalaa sanoa, missä se on tossa, kun ei tossa ole mitään kiintopista. Joo, ei täältä nää NVG-llä, et missä tuo menee se tie edes. Sen tuli nyt missä tää on? Ajoneuvo. Tää viitäs siitä. Missä toi majakka oikein on tuolla? Tuossa kylässä. Tai nämä pistetty tuohon, mutta se taitaa olla niinku ihan tuossa. Niin.
päädyssä sitten kyllä. Niin kuin jossain tuolla vai? Mä sanoisin, että se on niinku tuolla toisella puolella. Kun se on niinku meistä... Se on meistä sautti sautuesti. Ei sitä merkattu karttaa lainkaan. Kun sitä olisi voinut käyttää kolmion mittauksena, niin sitten vähän se... Joo, on se sen kylän westipuolella, koska se kylä näkyy siellä. Ja valasi sitten kylää. Joo. Kylä on meistä tauttii pikkasen westipuolelle, eli mulla on jossain tossa. Missäs tosta? Jos olisi map tool, niin nyt pystyisi laskemaan 140 astetta se CP. Tosta tulee toi kukkula vähän eteen. Sitten on melkein suoraan meistä saa tota southeastiin. Hetkinen, siinähän tulee tuossa, ootpas nyt tuossa tiesi tulee mutka, kun toi valaset kohta, niin nähdään missä se mutka menee, niin siitä voidaan tulkata se sitten. Siitä menee muuten sähkölinja kanssa, onko se tuossa mapissa? Ei oo. Asia niin, missä se sähkölinja. Otetaan se mutka tohon. Puolella vihollisen partia. Missä suunnassa? Pistiin just. Et ehkä mä kerkesin mennä tähän mäen päälle kattoo just mitä mä näen, mutta... Mennä joku vajaa 100 metriä. Se on vähän pikkasen enemmän salttiin kuin westiin, eli se olis... jossain... Tuijottaa sinne, kun se meni tuon kyseisen kukkulaan yli. Kyseen hommansa. Onko toi vaan yksinäinen partio vai? Joo, mä näen. Tota ees tullu pari. Mä menee ihan hälytykseen. Ammutaan ne vaan sitten. Tippu. Juoksee johonkin, mä ajattelin, että näkikö se mut muka jotenkin. Tippuuko se toinen? Mä oon nähnyt, kun vaan toi yhden nyt. Ruumistahan tossa taas ollut. Se olikin puska, jatkakaa. Southwestin käveli Southwestin laitaa käveli yksi mies. Tapetti siis. Joo, laita jatkaa istin päästä. Näitä haidan eteläpuolella. Niin joo, mulla sit wire cutterit, jos tarvitsee. Muitakin löytyy wire cutterit, niin kuulin sen tää mun kalustykseen. Ai niin. Niin joo, se on vasta seuraavassa päivityksessä, kun tulee, et engineerirepulla wire cutteri oletuksen. Kuulostaa aika jännältä päivitykseltä, kun ne saa tämän painettamiksi sitten samalla. Kieltämät.
mäen päällä meidän vasemmalla on joku hahmo. Partio. Joo, mä näen kaksi tyyppiä. Kohti. Jatketaan matkaa, koukataan pikkusen tuonne oikealle puolelle. Joku ajoneuvo menee tuolla Southeastissa. Aakossa. Ja poispäin. Se mikä meni tuonne kylään äsken. Käännytään vaan takaisin istiin. Tää mennään pikkusen niinku takas päin tonne nyt sit kun ollaan päässyt tosta partiosta hittoon. Toi. Jollakin menee yksi partio. Missä? Suoraan Southissa. Tulkaa vähän pohjaisempaa siellä. Wait, what? Okay, no one puski. Sätään se regroupataan tässä. Katsotaan, että kaikki tulee sen perässä. Mä vähän kattelen navigointia. Ai niin, toi haluatko sä koittaa maja, koittaa tuota trianguloida niitä sijaintia? Niin tuon. Ölykentä. Niin. Se on meidän tosta... Northwestista vilahti päät tossa partiossa. 300 metriä. Mä en tiedä, onks tuolla ölykentällä mitään muuta kuin... Tossa ne näkyy. Mä katon Northwest-West. Mikä helvetti tuo meidän Eastissä on? Niillä on NVG 3 miettiä. Näkyy. Eli... Varmaan kyllä menee hyvällä tuuli ohi. Ei, ne kävelee eri suuntaan. Joo, siellä Eastissä on joku kämpi. Pidä silmällä, että jos ne kääntyy tänne päin. Joo. Joo, siis siellä on joku talo. Mä en saa niinku... Nähdä, mikä talo se tuo kartassa on. Toi on ihan peissi, mikä on tehty. Niin, mutta onko se tyyli toi AA-positioni vai mikä toi on? Ei kannata nyt niin pitkällä olla vielä. Niin, vaan sanoa, kun täällä ei ole mitään vitun maamerkkiä. Ei, mä olen vähän... me ei ole mennä tiestä ylitä vielä. Niin, joo. No niin, toi on vielä se AA, mä pekkaan, toi on vaan joku. Siis mä laitoin jo merkkiä. Miksi sä, Chrisli, pidät sitä volyymiä minimillä ja sit koetat puhua jotain? Ei mitä kuulla. No, mäkin pitää puolessa välissä, ei se nyt kauaks kuulu silläkään. Oot sä varma. Mutta mä laitoin karttaa jo merkkiä, missä me ollaan. Okei, okay, joo. Se menee se tie. Et missä talot menee, niin siinä se kurvaa toi tie just tolleen. Tulee toi vitu käännös. Mikäs tuolla muuten on? Joku palava bussi tai joku. Eikö siellä on joku leiri, siinä on notski. Niin just sitä mä oon kattonut siinä koko ajan. Et se aa, on... Tuolla on siis, tuolla on, tota mä meinasin, tuolla on joku talo, minkä katolla on porukka. Missä vitussa? Mä osoitan. Mitä vittu, en mä siitä. Et sä nää kiikaraa siinä, se ei näy kiikaraa. No viisaata. No, joka tapauksessa toi Sputnik. Tossa on nyt joku radiokämppi tossa. Se on toi nuotiopala. Se on kaksi tyyppiä ainakin. Ne istutko vielä siinä nuotiolla. Joo. Ei näitä ole vaan mitään muuta kuin... Kohti objektiiveja. Mä puhun radio siis.
Okei, vaikuttaisi hiljaa sieltä northwest-westis. Lähdetään etenemään vaan northeasti. Kuitti. Missä sä näit sen takana olevan partion viimeksi hetki? Niin tonne länteen, mäkeä alas. Poispäin meistä. Eli sautti. Etelään. Täh. Kuten on miljoona kertaa sanonut, mä en osaa noit ilman suuntia suomeksi. Rivimies. So fucking what? Panssari tai helikopteri. Tava APS-tevoilla. Mä kuulen kans. Mennään suoraan Eastiin tohon tota... ajoneuvo. Jos näitä ihan näkyy. Helikopteri Nordistissa. Koitetaan edetä tähän Eastiin, tähän meidän edessä olevaan laaksoon ja edetä sitä pitkin Nordistiin. Eikö rota noin oikein olevia rakennusten radiohommat? En mä oon se antenni nähnyt. Se olisi antenni. Joo joo, siinä on iso antenni pihassa. Mä siitä sanoin. Tee. Mennään sitten tohon Eastin, South Eastin suoraan tähän kukkulan päällä. Katsotaan sitä mestaa. Tuo myrinä onko pelottava likellä? Kyntiällä menee telavoon joku. Me vastaamme taisteltu. Äidin vihollisen. Aha, okei. Okay. Niillä on 113 on muistaakseni. Onks joku radio? Oot Spetsnaz, kyllä sulla nyt pitäis olla opetettu näin joku. Vihollisen. Partiotiedot. Ei mihinkäs porukka nyt kaikki hajaantu. Kuka siellä edessä nyt kukkuilee? Taktsu. Mä en pitänyt nousta kukkulaan. Niin, ja kääntyy kattoon tota mesta. Mä levitettiin tänne vaan. Niin, mä katson sitä mestaa. Mä en tiedä, onko sä puhunut taas jostain eri mestasta, kun täällä meidän sauttissa on se mesta, mitä mä tarkoitan. Vittu. Ei siellä ole näkynyt antennia, ja jos ei se ollut se mesta, mitä sä tarkoitit, niin ei sitten mennä sinne. Tuo Northeastissa. Siinä on saatana pihalla. Joo, kyllä mä tonna. Ei ollut APS. Panssari vaan. Kaksi kappaletta. Mieluusti ei kinastel niitten kanssa. Pääs käyttää suluttamassa ton tie.
kaikki edes tässä, kun osa porukasta puuttuu hudista. Ja hudi. Tätä mennään autoitustiellä. No niin, menee sit pari jeppiä. Ainakin yksi, menee vaan. Mun mielestä joku jäi sinne Southwestin suuntaan, mä en edes tiedä kuka, mut sillä oli se nuoli siinä. Sieltähän joku saapuukin. Kaikki miinamerkkityypit on tässä kyllä. Se on etski, no niin. No niin, joo. Mulla... Täällä kyllä ei näe mitään tällä vitun Night Vision tähtämällä, että on nyt vitun tyhjän kanssa melkein. Se on vaan, kun sillä on se maksimietäisyys, niin kuin kaikilla on melkein. Käännytään. Niin tällä kyllä metrinkiä päähän näe kyllä yhtään, mutta ei se mitään. No, oot sä pois käytöstä vähän aikaa? No ei vitussa sulutetaan, jos tuot kulkee jotain vitun panssarilla. Ei siis tähtämisähän sun aina päällä. Mitä? Niin on siis ottaa pois naama ees. Tää on tämmönen hieno, kuule, IPN 34. Tosiaan edetään tänne Northeastin tie yli. Northeast tulee ajoneuvo tiellä. Jos ette ole yli vielä, niin älkää ylittäkää. Tai tikku voi vielä tulla sieltä. Se on lainut, kuka tänne jäi. Kämpisi kolme tyyppiä nuotiolla. Kaikki tähtää yhteen tyyppiin. Ihan meidät on nähty. Mä tiputit on lampputyypi. Yks on puukoppia tähän. Ajoneuvo vissi ampuu. Vissi. Grizzly OK. Ajoneuvo on tyhjä. Grizzly. Täällä maissa. Takso on maissa. Vittu, missä kohtaa? Tässä. Voiko joku katsoa? Ja siis mä meinasin, että milloin? Pohjoisessa juoksee harjannetta pitkin. Missä Grizzly nähtiin viimeisimpänä? Mä näen Grizzly. Se pystyssä vai down? No ei se ainakaan vastaa niin. Joo, mennä. Mä etän liikkuu norteen sit, kun kaikki on saatu. Säskin myös OK. Pohjoisessa. Etski on siellä Eastis tuolla, mikä mesta tuo onkaan. Ai te ette olekaan. Etski maas vai? Etski on siellä rakennuksilla. Joo, ei oo maas. Tuotteen antennin alla, älkää ampuka sinne. Tosiaan pohjoisessa on, mutta... Oletko vielä OK äsken? Joo. Meinasin just sanoa, että on hiljasta. Ei minkäänlais silmää. Northeast, east, jostain sieltä. 60 astetta. Joo. Sain Grizzlyn kantokuntoiseksi. Morgan. Pettää pakkii vielä. Jatkosuunnitelmia. Eskö, jotka on OK? Okei, joo. Ei oo silmiä siellä ampuja, se ampuu tuot puudella. Se on pois kanssa. Ai saatana, muhon su...
kaikki vissiin ok. Saitteko sitä aksun? Aksu on juu, mut paikata nyt. Sit liikkuu pohjoiseen. Ensin palaatko? No niin. Äiti soitti tossa justiinsa. Itseasiassa vittu, mennään tonne Eastiin, pistää siihen radiotorniin joku pommi. No tuolla on se ampuja. Tuo 70. Etski. No eipä tietenkään. Mitä etskystä? Se on maas. No. Missä se on maassa? Pointtaatko nopea? Tosa. Mitä vittua se nyt noin pitkällä teki? No, joo. Se lähti vähän tekemään se komeaa kunnia. Se teki vieraan. Laittakaa pommi siihen antenniin. Kuin pitkä aika, mulla ei ole laukasin. Ei tää oo etski. Ei kun jaas oli noin pitkä. Täällä. Laita 10 minsa. Kuitti. Kymmenen minsaa asetettu. Sit vaan vieras hoitaa alun. Mä laitan tän viimeisen harsan, mitä mä laitan. Sit edetään Eastiin päin suoraan. Saatteko se kantoa sen lehereille sen hetki? Mä voin kantaa äsken. Ja onks se ok? Ja mitä on pareita? Otan sen kantaa lähtee. Pinaa vielä vähän aksa. Jos ei se ole mitenkään vaarallisessa tilanteessa, niin parempi vaan kantaa. Pystytään liikkeessä, kun me aika kuluu ja me ollaan huomassa potattu jollain tasolla. Eli suoraan isti. Mennään vähän aksa siellä, että saadaan regroupattua porukka vähän. Jaha. Ampuu meidän takaa. Jep. Selkään tulta. Tuntuu, että eiköhän tää rupee olla yks farssi tää meidän tehtävä. No tää pitää kiirettä. Jatketaan vaan matkaa sitten, jos kaikki on... Ai vielä, eiku joo. Ei vielä ole maassa, se oli vain inventoris. No, näistä näkee meitä. Supressaa jotain vaan. Eihän tässä vielä mitään. Me ollaan Spetsnaz. Vähän jeesari ja kyllä tää vielä läpi menee.
objektiivien muutos, käännetään northeastiin. Onkin kun radio tonne. South Radio HQ on peruttu, koska meitä on nähty. Noin kaksi muuta on enää hoidettavana. Ja sit se radiotorni. Radiotover. Niin. Se nyt oli sivuobjekti. Peinä. Ja täällä on näinkin valoisaa jo. Lisätietoa vielä, missä sun päätteeksi me otetaan se AA-positio haltuun ja jäädään sinne. Mennään tonne radiotover ykköselle ekoksi. Kohan päästään sinne asti. Jep. Olisi tosi kiva, jos nää vitun majakat täällä keskellä saarta olisi toi merkattu karttaan, niin niitä voisi käyttää navigointiin. Mitäköhän ne majakoi muuten edes? Tähän keskellä peltoa. Niin, en mä tiedä oikein. Siellä rannankin paikkeilla oli vaikka kuinka monta majakkaa. Ja puhumattakaan tosta radiotornin vieressä olevasta majakasta. Kieltämättä kummallista. Se on sitä varten, ettei lentokoneet mene vuoria päin. Niin kai. No siinä sun masto jonkun punaisen valon kanssa vieressä. No. Vähän tuntuu, että lentokoneet saattaa lentää sitä majakkaa päin. Tämä kuulostaa ihan ammuskelua. Olihan niillä aikaisemmin ketään aggressiivista laukaisuja random syystä. Tuisia. Ei tiiä. Ne kuvit. Tämä on vähän sellainen tilanne, että ne saattais ampua toisiaan. Niin paskassa tapauksessa. Tosiaan tässä kohtaa missua voisi jakaa noita värejäkin sit, kun tässä nyt mähinnät kohta alkaa enemmän. Niin. Vieraspunainen. Etski, aksu, tikku, sininen. Rautis, krissi, sieni, on keltainen. Ja pysääkö siellä edelmänä nyt vähän, että saadaan regroupattua, mulla ei enää hudissa enää ketään. Hetkinen. Täällä on yksittäinen punainen. Joo, se on medikki. Joo, mutta no... Helikopteri ei saatisi. Joo, näköjään. Tuleeko se meitä kohta? Ei ainakaan näy vielä, mut kuuluu. Saattaa huintata meitä. Voi olla. Tai sit se menee takas lentokentälle. Power position has been compromised. Miten näkyy toi, tota... Tuossa näkyy noi pari taloa, missä on notskit. Näki meidät. Ainoa... Vieressä. No oli se tietysti se pulsit ja kampuset. Siinä on sininen tynnyri, onko se vieressä makaamassa joku tyyppi? No, ja sit siinä on nuotiossa tyyppi. Joka... Nuotiossa. Ei kun ei se olisi sellainen nuotiokivet, joo. Mut siis täällä näkee muuten ilman hyviä, ilman night vision näkyisiä. Meillä on aikaa päällä vartti. Täh, eikä oo. Noin puoli tuntia. No nyt on mennyt puoli tuntia ainakin siitä, kun mä otin Me ei aloitettu sillä 41, kun se joo, en mä varmistin sen. Mä otin sen ajan jälkikäteen. Siinä kohtaa, kun toi joku laittoi chattiin sen vai? Joo, siis sen jälkeenkin vielä joku 50 okay. Minuuttia. Jatketaan northeastiin päin vasta. Siis eihän se voi olla tuolla. Aloitettiks me ennen kolme? No niin, chattu vittu paskaputkeen saatana tosta aseen päältä, hyhy. No. Oli outoja ääni. Millasi? Mennään nopeita hölkkää vaan, kun meillä on vissiin staminaa kaikilla siihen. Kummaisin. Parikymmentä metriä musta eteenpäin tyyppi. Joo, nyt kuuluu. Kuka ampuu, mitä ampuu? Northwest. Kylki. 320.
vuoteessa. Mutta molemmat on tuhottu. Pöydätornilla suoraan ei näy mitään viholliskontakteja. Kopissa. Otetaan maata joku. Tornilla liikkuu joku. Kopitko matka tonne jo? Mä jos sä pystyt Grizzly, niin tuolta nuotiomestalta vois napsia sen yhden makaavan tyypin pois. Okei. Ja sit jos siellä näkyy, jos siellä herähelee joku muukin, niin ampun, ampun nekin vaan. Oliko se Grizzlyn kertalaukaus? Pu kerran siellä notskilla, mutta se meni tonne kopin taakse piiloon. Radiatorin juuraan menee tyyppi. Paks. Sen hyökkäyksen pitänyt alkaa vasta vartin päin. Mikä se taas räjähtelee? Avataan tuli tonne radiotornilla. Yhtään mihin mun luodit menee. Enää me ei asettu tämmösiä etäisyyksiä. Savu. Sinne vaan pojat niin, että tää lähtee. Ei johtu, vaan meillä on käsky. Koska se KK ampua tuuta? Joku. Mikä KK? Meillä ei oo tässä KK:ta. Vittu. Anna suojatuuta, juoska. Spec Opsi homma, niin me lähdetään suomerkkiä vihollisille. On, on. Mitä homma? Punainen savu. South East East. Se oli se henkilö, joka maastoitui. Nyt on siis liittää. Tuo helikopteri tulee sit meitä kohti pohjasta. Rautta spänttiin räjähteet siellä. Selvä. 10 minsa vai? Kuljetuskopteri tai tarkkailukopteri. Loput jatkaa saapiistiin matkaa rautispänttiin ne räjähteet. Saanko luvan lainata vihollisvarusteita? Mitä varusteita? Asetta, ammuksia. Kymmenen minsa asetettu.
päästy eka taloon. Säily meidän asia. Potti tyhjä. Eka, saa kakkoskonti. Positio silmissä. Mä sit sä sanokkaan, että se on välttämättä, se ei oo nähtävillä mitään aata. Kyllä se on. Tuossa alhaalla näkyy tuommoinen hotelli kanssa. Täällä ei oo mitään muita kyläpahaa siuttua. Hotellista eteenpäin, kun tietä myötä siinä on rakennelma. Eikö toi se South Radio HQ toi? Niin on joo. Joo. Niin se pitäisi olla siitä tonne vasemmalle. Joo. Se on varma. Eikö tossa ole navea tossa rakennuksen vieressä? Joo, on se. Mä tässä etenen Northeastiin sit. Pistän ylös tonne. Tossa on toi vaan. Tarvii kiertää tää vitun. Ja tää sola. Saako mennä vasolaan läpi? Ei. Mistä mä kierrän? Ignoratan toi HQ. Niin, mutta se on tossa seuraavan mäen takana seuraava objekti. Tää meillä on aika. Joku 20 minuuttia. Tiputko nyt AA-sta vai vitu radio HQ:sta? Tänne Northeastiin nyt sieltä, nupinat siksi. No niin, annat vihdoin suunnan. Sanoin sen jo aikaisemmin. Ei kyllä kuulu tänne asti. Sä voisit sen jälkeen kysyä siitä, että saako mennä solaan läpi. Sanoit vain ei. Solan toisella puolella Eastissä on tota vartiotonni, siellä on kaksi amppaa. Jaha. Ampuu. Hetkin vois nappaa, ei kun Grizzly vois nappaa tänne sieltä pois. Voi ihan vittu. Mä pääsin sinne. Paska mappi. Jatkakaa Northiin. Olen, mä en tiedä, tiedä mun asevaa mitään. Nimittäin mun luota jos vaan mihinkään tonne maahan tai tonne torniin tai mihinkään. Voidaanko luutata vähän pidemmän kantamaan aseita tuota? Kyllä varmaan rintää tässä on. Varmaan juostaa nopeammin tonne. Mä taisin sappaa ne. Nyt kuva vittu varmaan kaksi lipasta. Näyttäis tyhjiltä.
ristiin päin sen solan päästä. Sillä ettei liikaa sinne alas jouduta kiipeä. No. Vapaana yksi lipas. Meneekö siihen VSS:n normiammuksen? Eiköhän tähän mene. Kato 10 panoksen lippaita, niin vähän nihkeet. Aa. Pääsikö? Niin saako napata asetta tuolta? Kai sitten saa, jumalauta. Tää meillä kyllä täällä enää laikaa siihen. Mä oon just siinä. Sit. Regroupataan siinä tornilla. Lääkintä mies. Näkää vuoden. Paska peliin, mä saan luuta tuonnoita lippaita. Niin, joo, mä olen itekin sitä ihmetellä. 6 minuuttia siitä, kun siihen, että on niinku tällaisen alusta. Mä sitten nyt tarkalleen. Joo, ja sit me joku 10 minuuttia päädettiin siinä alussa. Mun mielestä about 12 yli in-game time lähdettiin liikkeelle. Mutta in-game time ei voi oikein luottaa, kun se voi olla nopeampi tai hitaampi kuin oikea aika. Kyllä tuo näyttää mun mielestä menevän ihan... Kyllä se menee ihan normi. Sekuntikelloon, niin se menee ihan normi aika. Joo, jatketaan sitten matkaa tänne saavuttiin. Haa. Sulla on pohjalla menee yksi jalkaväkipartio, 5 äijää. Menköön siellä. Otetaan tuonne vasemmalle päin, ettei ne ammu sieltä toiselta pois, solaa nyt meitä. Tähän toiselle puolelle tätä harjannetta, että maassa suojaa. Otetaan siihen, että ne ei käytä niitä jalkaväkeä vasta. Ylivoimaa aina pitää käyttää. Torni toi. Noit on ollut muutama. Kuvitu hirvitorni. Jää, siellä vissiin posahti eka pommi. Ei kyllä se täytyy olla. Siviiliparka. Onko se nyt paljon nyt ylimääräisiä lippoja? Ei tämä nyt paljon varmaan. Onko? Joo. Eikö sä kannattis
päässä vai suoraan? No ei oo kummallakaan reppua. Ah. Tossa. No. Sua eks? No. Sunshine. Sopiks ne? Naven alla, tota noin, tuli yks tyyppi käymään kimppuun. Sit tuolla talolla tuolla juoksee pusikkoa meitä kohti. Vedetään tänne laakson pohjalle. On vasemmalla mäen päällä. Vedetään vaan tätä pohjaa pitkin. Ei näillä aseilla pysty amputtamaan ne asti. Ilman, että kaikki ammukset loppuu. Asemissa. Sit vaan alat raiski. Sit länsiportit tuli ainakin tultu. Kun mulla oli se sihdissä, sit sä tuot sen perseen siihen eteen. No, vittu tien. Oisit ampunut sen. Ai sun persettä. No, oot se siinkin ampunut, kunhan se ois kuollut. Se oli liukas kaveri ja mulla oli hernepys, kun se ei vaan juos karkuun. Siinä pusikossa on edessä. Ei se juos tonne sisätiloihin se tyyppi. Tää etski tonne oikeen puolelta taloa. Osaatko nää ekan? Pelastaa. No shit. Onks se granaatti? Varo! Oliks se savu? Onks se heittäny jotain? Mä heitän tonne kämppiin NATO. Hei, onks se sirppa? Tuosta tuli ovesta tuosta. Pirkli! Tuo on yks mies. Eliminoitu. Haluaisin mennä jälkeen juoksua 1-2 miestä. Oikealla puolella. Entry. Tippu. Pari muutakin maassa. Saa ampuu. Mä haluan syyä. Keskut rakennus clear. Kävikö sinä ylhäällä jo? Joku sin meni. Onko sä etsikin ylhäällä? Mä suostun antautumaan, jos päästätte loput mun miehistä elossa pois. Kaikki siellä on ylhäällä, tuossa vissiin vierassa sieni tuolla puolella sitä taloa maissa. Mä sehän ylhäällä on. Etski maassa täällä talossa sisällä. Mä voin hoittaa sitä. Mikä olipas muutenkin menossa.
Meidän sen pistää torni käti. No. Pulssi. Okei. Okay. Joo, Etskillä on kyllä pulssi ja se on paikattu, mut ölat. Tuu tänne pihalle sitten heti auttamaan. Okei. Okay. Lääkin tää mies, minkä menit tekemään. Jaa, tää tyyppi onkin jo. Oikeastaan mä otan se kärräyksen. Kun jätä se nyt vaan sinne ylös, täällä ulkona kaivotaan apua. Siinä. Sieni on död. Jep. Ketä on pystyssä? Rauta. Etski, tajutan. Voi voi. Joo, käy antaa kämppi nyt loppuun. Hei, tässä on yksi vielä. No niin. Käy antaa kämppi nyt loppuun. Ja sit katsotaan mitä tehdään lopuun. Mistikkaa? Pyssy kans. No, otat sä sen? Olen nähnyt liikettä vaan täällä vasemmalla puolella joku pari ehkä. Kato tos pulssi. Mä otin tuot vieraat saliiniin. Okei. Okay. Missä sieni on? Se on dirt. Joo joo, missä? Mikä on tässä näin? Tässä on se ruumis. Joo, mä luuttaan sitä pitkän kantoa. Otakaa tähän jotkut suoja-asemat tuohon talon sisään vaikka jonnekin. Tuo länteen. Periaatteessa tulee ihan mistä suunnasta vaan, niin me tarvitaan siinä, että silmät niin moneen suuntaan kuin mahdollista. Otan täältä oikeastaan tän keko. Me ollaan saatu AA-positio haltuun, ollaan koettu kovia tappioita. Odotetaan uusia käskyjä. Noin. Kuitte. Tota noin, missä se meidän miinamies on? Siinä. Tässä. Ollaan miinottamaan tätä lähialuetta. Pidetään tää alue hallussa. Kohta alkaa ilotulitus. Selvä. Ja etskin meidät tota noin, sit kun oot saanut luotettua, niin mä en ottaa tuossa miinotuksessa. Miten tää... Ei, mut miten tää haseeseen mennyt? Otitko sä Grizzlymistä positio? Länteen mäen päällä. Tänään mitä jos joku tulee tietä pitkin tai vastaavaa? Kuulostaa vähän siltä, että tonne olisi tulossa jotain. Missä sä ne miinat menee?
Southeastis mä täällä pistellä. Tuu tänne tielle laittamaan vestiin. Okei, mä tuun takas. Ainakaan tiellä mitään liikettä. Kuulostaa, nyt tulee jotain telaketjuilla tänne. Onks täällä mitään antitankkia, näettekö missä? Mikään niistä lodiusta ei oo auennu. Läpäiseks tämmönen IFV? Se on vaan antiaeri. Jalkaväkimiinoin, mitä tikalla oli. Tai etkö se enemmän tonne vestiin tähän vallille? Tästä on hyvä näkymä. Mulla on lähinnä räjähtöjä ja sitten iso kasa tuo infantrimiinoin. Joo, kylvä niitä jalkaväkimiinoja sinne nyt vaan. Kuitti. Se rupes olla about H-hetki. No, vittu. Oliks tohon portille pistetty miinoin? Valtus pistää tänne länteen vaan, nyt tällä hetkellä. Si pommiltaan nyt tätä rantaa aika kovaa. Etelässä näkyy iskemiä. Vittu, mikä ääni! Ainakin saat ampua. Menette. Joo. Jösses! Tämä meni ihan hienosti. Niin, mitä nyt puolet menetettiin? No, oli vaan puolet. Ja puolet, missusta me oltiin alertissa periaatteessa. Niin, mutta se oli vaan puolet. Komento käski ampu käpäiltä, rautatähtäimet havaittu. All you need. Hyvä, kun siitä vitun night visioni tähtäimestäkin tuli sellaista vitun puuroa, ettei sillä nähdä vittu mitään. Jep, sen takia siellä oli noita mystisiä majakoita, mitä Sahara... Ei se auttanut yhtään, mä näin normi NVGllä paremmin kuin sillä tähtäimellä. Oh. Joo, siis se tähtäin oli varaisku. Tähtäivä on kuitenkin sit sellaista puuropaskaa, et mä en nähnyt. Tällaista laatuteknologiaa. Jep, mut hei, objektit meni niinku kondikseen, niin se on excellente. Vähän kyllä ärsyttää, kun se vitu auto ampui mut sinne mäen päälle, niin vaikka mä muistin suoraan kohti sillä vitu tähtäimellä, niin ei sitä kiinnostanut vissiin. Ei sitä oikein. Mut hei, pidetään tässä välissä semmonen pieni, joku 10 minuutin, 15 minuutin tauko. Lähdin käymään kaupassa kans hakees vähän mässyä. Kauppaa lähdet. Mulla tos 100 metrin päässä vai mistä on jo kauppa nuo. Sehän on matkaa. Joo. Pitkä tauko. Tosiaan oli suunnitelmissa, että liberoidaan sitten ihan heti perään. Siellä olisi enää vikat mestat otettavana haltuun. Sitten se olisi paketissa. Yes, I'll be back in a couple of minutes. Joo. Oli aika kumeruisko se ase, mikä minulla oli. Mulla muut. Joo. Tai no, subsonikammukset tai mitä ne oli. Ne ei ollut tarkoitettu sille matkoille, millä me jouduttiin ampumaan niille. Se oli niin lähimatkoille, jumalaa. No, ne on vähän lihavampia luotoja kuin normaalit. Voi olla kyllä. Ampui sen 360, vai en mä muista mikä se oli. 33 vissiin. Saattaa olla se äänivallin raja, minkä alle pitää mennä, että niistä tulee subsonikkeja ympärinkään, niin sitten niille paljon tätä
nopeutta, mitä ne voi enää menettää ennen kuin ne rupeaa tippumaan vai suoraamaan. Joo. Se oli kyllä, että nehän tossa olisi pitänyt nuo kaikki objektiot vetää tuohon aikamäärässä. Kyllä, mä oon taas kerätty. Jos tasan aikaa oltiin. No joo, mä kyllä kierrettiin. Se olisi ollut varmaan se etenemisreitti, se olisi ollut eri, jos meillä olisi ollut kaikki objektiot. Niin. Tavallaan joku 10 minuuttia oli jäljellä siinä vaiheessa, kun me hyökättiin tuonne vikalle pointille. 273 metriä sekunnissa, eli Mach 0.80 on subsonic-panos. Niinkin alhainen, kun mun mielestä nämä just tämän AS-vallin subsonikit oli jotain 330 metriä. Mysteeriseksi. Siellä Marks meni ihan alimpana. SVD. Mä voin kyllä kysyä tässä tiimiliitossa. Eihän meillä ole yhtään antitankkia, jos siellä on antitankkia. Mitähän antitankkia? Siinä mitään tankkeja kauhulle. Mä oon filler. Riflemanit voi vaihtaa niihin, kun on Rifleman laitoa tietä kerran. Nyt on lisää painoa. Se on laittaa te. Se on semmonen paskaputki, millä ei osu mihinkään olla huoli. No, sehän on sitten vielä surkeampaa. Mä en oo pelannut tossa mikä kujärissä kuin mulla, kun paskat putkella viimeiset 3 kuukautta. No niin, osuu sata varmasti. Sulla sitä on kokemusta sitten. Ja paskaputki. No niin, onko valmista? Onko roolit pitävät? No ei ne varmaan vaihdukaan enää tämän jälkeen. Mä oon. Missä on mun pipi? Ei siinä hammasharjassa. Se on siellä sängyn alla. No, mä en varmaksi tiedä. Tossa oli yksi kerta vitsailu, että vessanpöntössä on Bluetooth tai Wi-Fi tai jotain. Niin mä jotenkin muistelen, että jotain tollaista paskaa olisi kyllä tehty jo, mutta en tiedä. Niin. Tää köyti painaa 700 grammaa. Eikö se Wi-Fi sulattaa kilo lähellä? Wi-Fi sulattaa sen hammasharjan akunkin. Kai. Siis ajatelkaa, hammasharja painaa vaikka melkein kilon. Mä olin vähän itse silleen ihme kyllä sokeraantunut, kun mä kävin katselemaan vähän näyttiksiä Jemsiltä vaihteeksi, miten niitä on markkinoilla, niin joku Asuksen Super EX vitu 3090, katon silleen melkein 3 kiloa, mä oon silleen, kevyt. Sillä sä voit tappaa jonkun tai tunkata oven. Niin. Multipurpose näyttis maksaa vaan melkein 3 000. On kalliit murha-aseita. Semmonen on hyvä laittaa siihen. Saadaanko me info tähän missioniin? Juu, mä odottelen vaan, että siihenkin pääsee tohon karttaan, no niin. Joo. Joo, elikäs teillä on hyvin eksinkertaiset niinku objektit. Teillä pitää ottaa nämä 2 ruksilla merkattua kylää haltuun. Ja tässä toisessa kylässä on sitten tuolla pohjoispäädyssä niinku semmonen Field HQ, minkä otatte haltuun. Voitette saada vaikka sieltä jotain upseerivankeita tai muuta vastaavaa. Yes, eli edetkää pohjoiseen. Lähdettiin alhaalta vai? Suunta pohjoinen, 2 kilometriä syöksyn eteenpäin. Mikä nostaa meidän aaltu? Siis tää vaan niinku esittää, että mistä päin niinku hyökätään, että te ootte jo toinen aalto. Siinä on ensimmäinen aalto mennyt tonne, ländännyt jo Beachille. Ja tuolla sitten länsipuolella on myöskin yksi hyökkäys meneillään samaan aikaan. Te olette tosiaan toinen aalto, te aloitatte sillä lailla, että olette maihin nousu aluksessa, kuuntelette rytinää ja sitten saatte lisää ohjeita tuolla. Olette parasta. Onko meillä mitään supporttia tykistöä? On. Tai teillä on nyt sitten toi punaisella savulla ja ilmoitatte sitten komentoon, niin toi saatte air supporttia, koska vihollisen eteläinen anti-air on Spetsnazien käytössä. Tuo
minkä muotoista ilmatukea se sitten on. Mitäs tää Frogfootilla nyt on? Okei, Frogfoot, joo. Semmosta kaikkea kivaa. Onko se sun lentämä vai sitten tällainen metana vai tekoäly? Se on toi joko Igor tai mun lentämä. Maybe you should find your own answers. Mä oon sääli, ettei päästä hyökkää Arkadia, mä en... Arkadia. Okei. Toi siviilejä oletettavasti ei oo paennut paikalta vielä kaikki, vai onko kaikki poiskin? Me ei tiedetä, mut oletetaan, että siviilit tykkää nyt tällä hetkellä pysyä vähän niinku piilossa, kun siellä nyt on alkanut jytisää jo hyvin. Okay. Jos ei ne puhu äiti venäjää, niin ne on vihollisia. Juurikin näin. Ei tarvita mennä työvoimaa sen jälkeen, kun me ollaan tää mesto vallattu. Vähän vaivalloista työvoimaa. Kyllä me löydetään sieltä jostain. Meillä on hyvisiä Siperias vapaaehtoisia. No. Ootteko valmiita? Kyllä Venäjällä on ihmisiä, ketä siirtää. Let's man up. Mun piti kysyä, että ketä vastaamme taistellaan? Taistellaan vihollisia. Ei sillä ole mitään väliä, Etski. Taharani kuningaskunta. Mutta okay. Ei... Okay. Mä oon nähnyt elokuvia, mä tiedän miten tää päättyy. Jep. Mä oon pelannut niin paljon kodia. Pätkää tosta laidan ylinä sitten. Ei kannata mennä sitä edes. Jep. Soittaks tää ammupalaa muuten? En. Miks tos menet tää KK sieltä? Sä se vois vähän... Tuuta tohon. Valmistautukaa! No niin. Keski on väärin paikassa. Ja sit kun näet tykki laulamaan. Ei nää eteen, se on tässä kaikki pahinta, et on vaan silleen Loistu. 10 sekuntia! Tuossa on vaan toi vitun luukku, mikä näkyy savua, on vaan silleen ihanaa. Ketsop! Ottakaa lisää lyijyä täältä vehkeestä, jos saatte. Hitto, ylimääräinen putki. Joo, niin on. Tuossa on jopa parempi päivitys. Ulos! Jaa, okei. Pihalla. Pääsi. Oi! Muistakaa sitten, että nää AK-t on zerottu 440 metriä. Joo, se on ihan hyvä kantama. Se on mun mielestä, se on aika lähellä sitä etäistä. Mitä Saksaa närvästä? Eli on radioita. Eli kaikki mukaan tänne... Ei me semmoista tarvita. Westiin, Northwestiin, tähän pieneen. Täällä on johtoasemassa. Onko samat piirit kuin äsken? No vittu menkää ottaa toi saatana! Mennään. Onks siellä mitään? No niin, hoppii! No niin, tänne tätä jo ojaa pitkin tienpäin. Ensimmäinen aalto meni jo ja kuoli. Hoppii, liikkuu. Vai pitääkö itse ampuu? Mitä vittua täällä vielä tehdään? Liikkeelle. Rauttis punainen. Joo. Onko samat tiimit kuin äsken? Kuka vittu sinne niin jäi jälkeen? Mitä? Kuka vittu jäi jälkeen sinne jo? En tiiä. Käykää hakemassa. Ei helvetti. Pojat, mennään! Joo. You're dead. KK laulaa. Tikkumaas. Voitti. Au. Hei, tässä on maassa tikku. Joo.
osuma. Joo, paikatkaa ittenne. Pata tuohon APC:n taakse. Pano. Joo. Rautis, sulla tulee kiiret sitten nyt, kun meillä on pelkästään elastic bandage, niin... Joo. Tekkaile koko ajan kaikkia, että onko se ok. Pulssi. Eipä tietty. Missä pitus on? No nyt sieltä tulee hetki, saatana. Mitä Kristi mahtaa olla? Ei mitään tiattoa. Voi vittu, hetki on maassa. Noi perkele. Pulssi. Voi helvetti, hetki on kuollu. Noi perkele. Tikku on kyllä kondikse, sen täytyy vaan herätä itse. Noni. Noni, tikku on herää. Missä vitussa on Grizzly? Ei mitään haju. Hei, lähetään sit tonne APC:lle, mihin akku meni. APC mitä? Pitun. Ei pysty juokse. Ah, josta APC:lle. Ja alat paskana. No vittu. Järjestellä tän. Okei, tästä. Äkki. Hurraa! Suojaa, sieltä tulee tykistöä. Tulee tonne kukkuloille, ottakaa suojaa. Au! Osui jalkka. Ei, me saimme jotain tuntemattomia lisävoimiakin tänne. Joo, mä oon se... Kakkospataljaana... Vittu, Aktsu juoksee sinne vitun tykistön sekaan nyt, voi helvetti. Missä tää? Mihin tulee tykistö? Tonne kukkuloille tonne eteen. Joo. Tai johonkin, en mä... No kun sä et kutsusti sitä, mun kai sä tiedät, en mä kutsunut sitä, se tulee! Ei me olla ainoita täällä. Ui, wow. Tulee aika lähelle. Oh, voi ei, ystävämme on vähän murjoilla. Perikko voi... Give up. Sillä ei oikein saa mitään tehty. Mulla ei edes riitä verimäärä tohon. Okei, au! Olla. Joo. Jatketaan eteenpäin, suoraan eteenpäin, verkele. Hurraa! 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 Ei, missä se Rautis on? Grizzly, tule! Rautis, paikkaa ton jalka, nyt on joku vieras. On se ok. Krista, minä kuvitteellisia vahinkoja vaan, okei. Okay. Mä vien ne pidempällä. Joo joo, eteenpäin tonne kukkulan laidalle asti. Kyllähän me koko ajan juostaan tässä tonne kukkulaan kohtaan. Joo, pitäis varmaan... Et perä pääsee turvallisesti yli, niin ottaa toi mäen KK haltuun. Joo, otetaan vähän happea ensin joo, ja sitten tosta vie vuoden. Joo, jostain vitu tyymäs syystä, niin mulla ei staminapalkki näy, mut mun tyyppi puuskuttaa. Tässä on KK jossain lähellä. Tossa sun etuoikealla. Okei, okay, katsotaan. Ei, mut aktiivinen. Joo, mä paikkaan sen tos. Selvä. Niin, toi. On
vedän tohon muuri. Osa tornissa on aktiivinen koko. Ai saat. Mm. Näköjään. Rautis me katto etski tossa. Lääkintä mies. Medikai. Vettä on muhoa. Jalat paskana. Ilmeisesti. Voidaan itse seka sit. Pari minuutin päästä. Saa tyhjä. Okei, mä hoiraan tossa kärre. Voit poistaa. Heitän naatin. Hei, tuolta on kuusit pohjalle kampuun seuraava bunkkeri. Älä mene sinne asti. Noniin. Se on kuollut. Se on niin kuollut. On. Se on kuollut. Siellä on sisällä. Niin tosta. No sen saa ampua, jos saat sen. Ai saatana! Eli... Juu! Mulla ei sit oo päkkii. Pohjoisesta ampu. Pesäkettä. Niin ampu. Niin, kuka tarttu? Mulla ei jalkaa ja sit pakki kans. Ei oo pakki. Okei, paikattu. Se ehkä tippu maahan se koko. Täällä on tyhjä. Ei väärä, no ihan sama. Meni jo. Mä tuon aksun sille puolelle. Kriisi laitaisi tässä vihreäksi. Joo. Se koko on taitaa olla hetken mais, mikä oli tuo pohjoisessa. Lääkintä mies. Joo. Katsotaas. Voi jumalauta. Oliko pipi? Mä vähän kyllä pelkkään, ettei tästä enää kalu saa. Antakaa seperää sille aksulle muuten. Joo, pistä se seperää, mä... No, joo, mä tuun. Vuodan taas. Joo. Onks sulla muuten tota pakki? Ei oo. Nois. Mikähän meidän ryhmän nimi oli, muistaako? Tuliko sitä puheeksi? Ei tullut puheeksi. Mä yritin siinä, kun meidän jälkeen teistä, niin yritän huudella, mutta mulla ei ole haju, mikä meidän ryhmän nimi. Putnik. Ei me olla Putnik. Ei me varmaan olla Putnik, me ollaan jotain jälkeväkin joukkoja. Pablo. Tää on vähän huono kuu. Hetkonen, se oma. Mitä se tänne ampuu? Uskiks. Tulet tää... pois sieltä vaan. Mitä? Oot sä siellä sisällä jo? Tää mä katon. Kommentoi. Joo, katot sä ne kontit läpi. Kontit. Tää oli tyhjä tää talo. Jos sä tästä... Okei, okay, katot. Ne pyysi anteeksi Grizzly radiolla. Saatana. Mitä me vuodan taas? Vittu kun meillä on vaan näitä... Koska meillä on elastikkeja ja meillä ei oo pakkeja lainkaan. Lääkin se mies. Korotan lääkäri. Tulitetaan tuonne pohjoiseen ja seuraavalle positiolle. Mä annan paikkaatko mun seesti? Joo. Eikö se sun tekemät paikkaukset pitäis pitää? Seuraa puolustukset, näyttäis olevan. Mä vuoran kanssa. Okei. Ghost. Lipas. Mulla on nää 5 lipasta jäljellä saatana. Oh, Evgeni. Toi sijani paikattu. Väkin ampuu vähän harkitummin. Missä vitussa toi vitu kirkko on, mikä täällä kartossa on meidän? Tossa noin, pistä korkeus 40. Tossa joo. Miks toi koko on tossa? Joo, kyllä tosta aksusta kaluu saara. Oliks meillä, ei meillä oo granaatin heiltä, ei. Ei. Ei, kun et käskenyt ottaa. Joo. Täh? Oliks siellä vaihtoehtona muka? Oli. Granadier. No. Ei semmoista roolia annettu ilmoittautumisellekaan. Ei semmoista ole sitten. Oho, tää on vähän alkipoikkia pinoa. Mä muodan taas mut testistä. Oh!
Lääkinen mies. Olen vitun no. kivuissa. Joo. No. Paskana. Ja mä vuodan ihan vittuna. Joo, onneksi sä vuosit lähinnä raajoista. Onko sulla pyörin juuri? Mä pannanko itten. Joo. Pistän siirtää tän koomaan tuohon. Joo, mä siirsin, kun mä ensin käyttää sitä noita vastaan, mut kun se on rikki. Sitä ei voi käydä. Se on jo rikki. Siinä mökin katollahan oli yksi koko kanssa. Niin, tästä oikein. Sinä pääsee oikein sinne mökin katolle. Kuka ampuu tässä oikealla puolella? Ei kukaan meistä. Minä? Ei kukaan, joo. Grizzly taisi olla. Tuo joku tai miehiä, mä tuon olisin. Vieras poikattu. Mun keho vuotaa taas. Joo. Mulla ei oo pandakei sitten stusina enää. Eiks meidän pitäis pystyä ottaa näiltä tää medkitti, et se muuttuu niin? First aid kit ei oo vihollisilta. Niin miksi mä en pysty siirtämään? Vai eikö toimi luuttaaminen? Jos ei luuttaus toimi, niin pitää ottaa se uniformo tai mikä onkaan itsensä päällä. Tai ei sitäkään voi tehdä näköjään. Joo ja... Ei sehän menee vihollinen siihen KK:seen ihan kohta. Ja ei, jos... Se... Jostain syystä tuo medikitti, niin se ei purkaudu. No, sitten ei vaan... Tää on vihollinen KK:ssa taas siellä. Mikä ammutti jo. Mä pistän vaan torniketin tohon käteen, se pitää paremmin kuin nuo elastikit. Joo. Ei oo enää. Niin vittu. Sitä rakentaa. Koordinaatit tuli tehtävälle 092051. No niin, nyt sinne menee sinne KK-pesäkkeelle tykistää. Lähetään tonne North-Eastiin vähän tonne kirkkoon suuntaan. Ei lähetä suoraan sinne alamäkeen niitä päin. Mä kykene sitten juoksemaan. Mä tuun linkkaan takana. 30 sekkaa, niin tulee tykistää. Grizzly vielä hengi, se on. Olen. Oh, struffs! No siellä on paljon päätyt tonne bunkkeriksi. Sit kun tykistät on tippunut, niin edetään tuohon alamäkeen ekoille taloille. Jossa. Aukeaa varmaan. Lääkintämies. Joo, kato. Ai, kipeä olta. Ui, oikealta. Talvi oikealta. 3, 6, 3, 15. Juus, maihin vaan. Okei, mulla on joku 2, 3, jottai sellaista pandakea, nyt kun katoi. Joo, mut jos noin elastikkeen aukee saman tien vasta. Eski on mas. Joo, suur osa niistä on elastikke. Ja nyt mäkin vuoro. Mihin edes on mulle? Vittu vaan muuten lähelle. Ei mennyt ihan mun koordinaatteihin. Tarpeeksi. Nyt ei oo kyllä ihan varoalueella tämä. Ei. Mulla on yks backinkin vielä, että voitaks joku jostain... Vaho. Hyvä impacti oli. Siis jos teillä on paljon niitä, niin muu voi käyttää. Mulla on yksi. Niin, jos on ylimääräisiä. Ei oo siis ylimääräinen, vaan yksi. Ota mä käytän elastikkiin vähän tohon mun oikeeseen jalkaan. Elastikki purkentuu meille varmasti. Meille tulee resupplied tähän. Joo, mutta vaihda mulle se packing sit se. Ei oo packii. Meille tulee resupplied. Sori. Juu, sori. Mä laitoin käteen ne molemmat, mitä mulla oli. Mitkä saa täällä pysyä. Joo, ne taitaa pitää. Koska mä en usko, että mä oisin sen jalkaan niillä kahdella. Tosta saliini. Etski on muuten kyllä. Meillä on vielä yksi field pressing, mä laitan sen sun jalkaan. Meille tulee tosiaan resupplyta tähän kukkulalle. Okei, okay, hyvä. Tästä on siellä kuikkulatio. Ammuksia ja... Okei, okay, etskin tarvitsee enää vaan herät. Jolla... On mulle epipenei, mitä vittu. Bunkerilla pyörii joku. Ja näköjään mä en oo oikee medikki, mä en voi käyttää tuo epi. Joo. Joo. Joo, hei, mä toin tohon bunkkerille. Alright. Selvä. Toi on muuten kusipää toi meidän field CEO. Saatanua, vittu tekis vielä ampuu. Tuo on työtehtävänä. Mä missasin. Tykistä. Herkkulaatikko, onks se makkaraa? Niin
niistä lenkkiä minulle. Mut sitten mettiin jo ulkopuolelle. Noniin. Mikko kahu. Varis. Packinget sieltä. Joku huusi. Mulle ei ollut täydennystä. Ei oo yllätä. Hyvää kuiklotia. Parks menee vähetellään aina. Monta ammusta sulla on sitten? Viislipasta. Kyllä se riittää. Kyllä se riittää, mutta yhyy. Sakalle tuli vaan. Kuka sieltä? Kaikki imetään vaan sieltä. Slurppuimurit päälle. Medikki, saaks medikki niitä packingeja? En mä kauhean monta. Antakaa medikille niitä packingeja ennemmin. Kuka veti sieltä vittu? Minä. Sinttu Lilissä. Ei vittu lääkintämies, mä vuodan taas. Joo. Tää on kyllä niin sukkaavaa, kun meillä ei oo päkkiä. Onks muuten tonni sen verta? Tuo ampumishaava nyt kiinni. Voitteko pudottaa siihen maahan vähän panoksia mua, kun mä en saa sitä laatikosta enää. Miks et sä saa laatikosta? En tiiä, ei susta tuttamaan. Snipun. Ei täällä oo muuta kuin noita AK-74. No siihen justiinsa. Okei, mä tiputtelen niitä tähän. Unohtuvalla sanoa, että meillä täällä on tää toinenkin loota. On vain. Okay. No, joo, täällä on jotain... Sitten modellissa noin. Mä tiedän, joku pakki ja jotain... No niin, okay. Nyt vittu se pakki ja... Saatana vittu. Joo, Rautti, kun mä sen pakin sieltä. On vissiin kuuma touhu täällä. On vähän hyvä meno. Taas kaikkialta. Liikettä tuolla pihalla kans. Elevetti. Rikitti vittu. Hei, mua menee näyttö mustavalkoiseksi. La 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 la. Pojat. Apua. Mitä? Mä pitää vittu mustavalkoinen täällä. Näköjään joo. Ei mikään ihme. Sä oot ollut tässä määlle. Kyllä sä oot menettänyt niin paljon. Pitää vähän rekruppaa ja pistää pojat kasaan ja kattoo ilotulitusshouta ja... Hei, mutta tää on niinku hauska, että meidän ultimaattinen este oli, kun ei saada pidettyä haavoja kiinni. Niin, medikaali. Verta vaan joka paikassa. Medikaali on meidän pahin vihollinen. Niin joo, just sen takia mä oon aina herromona kuin kukkaa jota medikki. Okei. Okay. Aika outo, että sä et saanut niinku kunnon medik-rooli, että sä et voi niitä epipenejä käyttää. Niin sitä just jo todennäköisesti en voi sitten käyttää myöskään päkkiä. Niin ja sen takia muuten ei ole niitä bonareita niihin bandagöintiin eikä muuhunkaan. Saanko annoksen tonnista? Hei, kattokaa kun... Okei. Okay. Annoksen päkkiä. Ei Venäjällä kautta Neuvostoliitolla ole mitään järkeä kouluttaa no niin. Kunnon medikkejä, kun porukkaa on niin paljon mitä korvata, niin... No niin, hei, onks kaikilla nyt riitsupaat hoidettu? On. Tunnetko voiman sisällä sinne? No, mä odotan tonnista. Jää tähän mäelle. Joukkue liikkuu. Vittu, mä en oo toimintakykyinen vielä. Okei, vieraalle annettu tonni. Saatko sä annettu nyt sen päkin mulle? Mä oon fixed up. Katsotaas. Mä otan tässä. Ai niin jo, jos ottais se päkin täältä ensin. Okei. Tästä noin. Mihin vittuun se loppuporukka nyt sinne jäi? Vittu ei olla toimintakykyisiä vielä. Oota vielä kestä tonnista. Jalat on paskana. Mene Etskin kanssa tonne ekalle tallelle. Täällä on vaan vähän hidas toimintolinja. Minne se rauhti sit lähtee? Täällä... Okei. Okay. Vittuako mulukkaat? Tästä aksuun back. Saataan kohta vuotta kuiviin. No problem. Onko se backki nyt käytetty? Joo, sä olet kondiksus. No niin vittu, sitten mentiin. Okei, tästä tikkuun tonni. No niin vittu. Okei. Okay, nyt mennään. Keltainen. Sanokaa Etskille, kun menette sinne, että sekin on keltainen. Etski, sä oot keltainen. Sekin on keltainen. Mä en saanut tätä tehtävä siihen pitu VS:stä kiinni. Oh.
Okei, slippaitto. Mitä vittua mä teen? Kukaan muu ei voi käyttää tota morfii, ei morfii ku epipeni ku mä. Niin Rautis, lähdetäänkö eteenpäin sitten? Kaikki muut on tuolla kylässä jo. Joo, kun mä koitan saada täältä noit tonnisia, kun loppuu tilaa kesken. Nyt sä et varmaan vaan saa niitä. Joo, siis kun otettu saa, mut se ei tila loppu kesken. Joo, sit sä et varmaan saa niitä, jos ei sulla ole tilaa ottaa niitä. Tuolla kaikki muut jo venäilee, niin... Me ei voida hirveästi lähteä eteenpäin ilman suakaan, kun tota, ei ole radioyhteyttä, niin sä et sitten löydä meitä enää. Ei kai tässä mikään ole. Kyllä me saadaan lisää riisupaita sitten myöhemminkin. No toivottavasti. Eli sä liikut mun ja vieraan kanssa sinisen messissä. Selvä. Punainen, että sä erotut. Jep. Juu, se idea onkin. All right. Keltainen lähtee sitten eteenpäin tuonne seuraavaan talolle. Pohjoiseen jo. Okei. Okay. On sit ok. Mennään me sit perässä sininä. Parkour-reitti ja Ono. Parkour. Ei mitään, on tää jotain... ...osemmalla vissiin. Joo, ja aika rankkaake. Vittu mikä äijä, hyppäs sitä katotaan. Sieni maas. Katto. Tien oikealla puolella 150 metriä, katto. Enemy fire! Pulssi. Eipä tietty. CPR. Pulssi. Okei, herätys. No on, se on grenadieri. Ahaa. Se voi selittää asioita. Mua on blogata. Joo, se on varmaan minä tässä maassa. Nouse. Nyt torni kun pääsis, se olisi aika otollista. Joten, saanko mä nyppäkkiä? Ja ehkä vittää paikkaustakin. Joo, oot pojia se torni. Noin, ja tosta back. Okei, tip top. Edetään se tänne tota... ...sekkaamaan. Mitä mä vihan tätä. Sitten tossa länsipuolelle kiipeilityy. Ei tossa joku komanderiäijä, tuolla katossa.
siellä kun officeri siellä on lupa. Wait a minute, onko tää henkis? Oh! Ampuu lännestä. Joo, siellä on se vittu komanderi tossa katoksessa. Mitäkään mä otti sinne. Me edetään täältä ja alapuolella. Menee. Koska ei pääse käyttämään niitä hyviä katoja. Mitä sit lähti vai? Toisit siin takana, kuo. Varo. Oike, vasemmalla, kun siellä menee nurkalla. Jätetäänkö mille hyvä mies? Otetaan etski tonne alas. Se oli vähän liian korkealta. Joo, ehkä ei kansi. Omia. Se on hyvä, kun mä, aina kun mä katon jotain omaa niin joukkuelaista, niin ne on vaan luuttaamassa ruumiit. Otetaan keltainen pohjoisen. Lokkiparit. Joo, keltainen lit. Komento, jalkaväki. Halutaanko ottaa vankeja upseereita? Eikö se sanoi noita? Näyttäis olevan. Kylläkö mentää? Hiljasta ammut ei ole vielä tarkistettu kaikkia paikkoja. Kyllä herra. Jees, jätetäänkö vanki tänne? Kyllä. Mikä pinti tuolla salute oli? Joo, jättäkää meiltä tulee sinne pari bosseja, niin he hoitaa lopun. Jätetään vanki tänne kylään sit. Joo. Mä en varmaan ollut aina, joka kuuli jupun äsken. Mä en ainakaan kuullu. Jossain mä... tossa oli. Ääni kuuluu. Kyllä mä ainakin kuulin se puhua. Rinteen päälle. Kävikö sä kriisisi kurkkaasta ja torniin? Siellä on kolme... En mä tiedä, tyyppiä. Ei siitä oikein kummemmin nähnyt tänne suuntaan enempää. Onks meillä sitä... Tota noin pitkä kukka? Ai... Se oli... Kriisi. Kun saa asemaa, niin kyllä lähtee. Kyllä mä oon täällä menossa melkein pointmanina. Niin. SVD on hyvä. Preacher. Tuolla, olisiko tuolla vesitorni snipu tuolla? Jep, näköjään. Mikä sinne on etäisyys? Päivän on, kun sä tähtäällä kysyn. Mistä ainakin? 500 metriä. Tästä pääset portailta kato, jos sä haluat. 500 metriä. Otaisin saada se. Hyvä. Saatko sun hengäs vielä? Hei, medikki. Joo. Mä promen joku moottoripositio. Ei mitään. Siinä on joku katos, mä vedän sen kattoon. Aksu saattoi tippua tohon talon viereen. Ei mä mihinkään tippu. Nyt sä voit alkaa paikkaa tätä, niin... Noi! Mistä vitus tohon tulillaan? Pulssi. Au! Vittu! Mä siirrän tätä. Aksuu. Mitä? Sä voit varmaan ihan maatakin siinä, sä näet sen silti. Etski. Sä oot rautis sit bunkkerin näköpiiris siinä. No voi vittu. Bunkkeri on vihollista eliminoitu. Etski. Etski. No katos vittu sä heräs. Okei, viime. Aksu on hengissä tuolla toisella puolella tietä. Joo, mä kuulin sen. Mä oon ihan hyvässä päässä. Otin sirpaletta, niin ot nuo tornit pois. Älä jos otat niitä turhaa pois. Granaatti, rauttis sen... varo. Oi vittu, tikku sun kanssas. Ei kai sulla se vanilla trouvi. Tikku maassa. Kiitos. Vittu sentäs. Sanoppa muut.
tää on niin noobisettiä nyt, että heittää vahingossa granaatin. Niin. Kun ei sitä vanillaa saa käyttää. Me lähdetään... Mä luulen, että mua ammuta. Ei, se ampuu tosta sua itses vaan sieltä talon takaa. Pulssi. Ei, CPR. Kuuleks Kristian? Saaks sä napsittua sitä bunkkeria sieltä hiljaiseksi? Mä ampun jo kahden bunkkerin tää jättikään. Hyvä. Yks vielä tossa vasemmalla puolella olevassa ihan... Pulssi. Ei, CPR. Tartteek vieras jotte? Ikki. Okei. Okay. Häivytää! Eikö siellä räjähelly? Etskin mas. Jep. Paska. Tääkin tää mies! Mä hoidan itten, että... Mä pistän itel torniketin kätte. No. Pulssi. Mä otan tosi jaa. Joo, okei, tällä on pulssi, joten... No. Joo. Onks sieni vielä pystyssä? Joo. Sitä olin kysymys, että saanko lähteä skouttaamaan eteenpäin. Lähdetään kaikki porukalla sit, kun tästä ollaan pystyy saatu. Mä laitan tykistöä sinne noihin bunkkereihin. Mieluusti. Sitten vaan me lahotaan. Laitaanko mä edes tykistö osuu aika hyvin. No niin. Voi vittu! Savu. Tykistölle tuli tehtävä. Disaploi se saatana. 0, 9, en mä vielä kerennyt. 0, 5, 6. No disaploi sen. Sillä pireissä oli jo. No mä annan lisää. No juu, ei se ainakaan pahenna. Mistä lähtee? Trey. Uhu. Vitu vittu. Olko tsekkaa, niin tulee pykittää sinne bunkkereihin. Mä oon tästä niin kasassa, että jos tähän tulee yksikin osuma, niin... Joo, ei se haittaa. Päästään vähän kattelemaan Stalinia. Tuohonhan mahtuu tuohon vasemmalle kyllä. Vittu, mä otan tohon talolle. Ei vittu etski, eiku aksu. Noin, mä ite annan tästä tonni etskille, niin sit tarttee venat. Jumalauta. Okei. Mitä sä hoira? Sieni. Itteeni. Siis mitä? Jalka. Okei, mä voin rakeada. Mä otan kestys sitä pojas. Joo, mä viimeistellä. Sieni. Niin. Tosta meidän, tai musta vasemmalle on sit semmonen talo, mihin voidaan juosta. Jonne. Tervetuloa paineestiin maailmaan. Joo, täällä. Jees, onks kaikki nyt liikkumakuntosi? Mm-hmm. Edetään tonne talolle, missä aksu oli. Tuli vähän kuuma tonne ylös. Puolais välis. Mitä, Kristi? Tip top. Getting too hot. Yeah, no kidding. Right, mennään keltaisen perässä tonne talolle sitten. No, keltainen liikku tosiaan. Ai niinku sä olit keltaista. No, en mä kuule keltaisen piti liikku. No, mä edes. Se on ihan sama vittu.
Mä tarvitsen sit ainakin 1 000 saliini itte. Mä voin laittaa valuun. Juu. Salinteen takaa. Vai bunkkeri. Ei just tulkita mitä tuolla. Se on nyt yhä siinä yhdessä, yhdessä bunkkerissa ihan tuonne pohjoiseen. Tulee vihollisen panssariin. Ei tosta oikeenpuoleisesta bunkkerista ammuttiin mua tämän tuolta. Joo. Tää minkä tyypin kulkuneuvo? APC. No, siitä sitten. Mies. Juu, hoiras. Tosta Kutipu. Back. Missä lähdet Grizzly on? No siellä. Northwestissä on vihollinen se panssarivaunu. APC. Joo. Ihan se Westis. Panssari liikkuu meidän länsipuolelle. Etski tip top. Kohtuullaan tosta varmaan. Siirrytään tohon tota... Ai. Kuka on maassa? Tikku on maassa. Kuka on maassa? Etski sun backblasti ei oo clear. Onks se clear? Se tähtää tänne. Nyt ammu. Ante man. Hyvä osuma. Ei ollut clear, mut pakko oli ampu. Osuitko siihen? En mä tiedä, se tippui siihen ihan kohdalle, et saattoi nyt mennä ohi. Hyvä, että tippu, sieltä poistuu väke. Miehistä poistuu. So dead. Hyvä osuma. Kuka on dead? Tikku. Jep. Varo, ettei sun ammata sit mäen päältä, kun sä oot siinä aukeella. Etsikö tuu mun mukaan? Joo. On kuin paskakuttava, tämä on hieno päivä. Jatketaan tohon ladolle tuolla vasemmalla. Ota siltä bandaget alta, jos sillä oli. Mä käyn kurkkaan, näekö mä sitä Grizzlyä tuolla. Okei. Okay. Jatka sä vaan sinne ladolle. Kerro niille, mihin mä menin. Tänne halliin pääsee siis. Mene eri suuntaan. Ah, niin se menee hakee sitä Grizzlyä. Ei Grizzlyä. Lääkintämies. Juu. Meen tonne toiselle puolelle tästä. Hyvä peltilevy kyllä suojaa kaikelta pahalta. Joo, mulla on yhtipas. Joo, sä tarvitset vert. Levypelti paras peltilevy. Doi. Alright. Näkyykö seuraavaa taloa, mihin siirryttäis? Joo, ehtii kattomaan vielä. Mun mielestä se bunkkerin vasemman puolella se ikkunasta ainakin tuli luoti. Sen vasemmalla puolella myös näkyy liitettä. Tämä on juosti. Joku 25 metriä siitä bunkkerista vasemmalle. Tää ei kyllä hirveesti suojaa tää pelti. Kyllä se tarpeeksi. Joo. On se näkösuojaa. No se on kyllä, se väli on hyvä, kun siinä on 2 seinää välissä, niin se ei oo yllättävän paljon reduseista. Okei. Okay. Aktsu. Joo. Loukelen haavat koko ajan uudestaan. Mikä pitkä? Joo, sun edetään tosta ton vesitornin ohitte. Suoraan helvetti siihen bunkkerin alle tuonne mäen juurelle. Siis kai se, että se vesitornin vasemmalla puolella on aktiivinen bunkkeri. Joo. Saanko me KK-tukea siihen? Yes. Suojaksi, jos me juostaan. Mulla on viimeinen lipas menossa. Voi majoittua vaikka tähän kohdalle. Just. Etski, staminatilanne. Tuuma on good go. Okei. Okay. Tikku oli menetetty. Toi. Joo, tikku on dead. No niin, etski, let's go. Tikku kuoli, voi ei. Joo. Yeah. Joo, se kuoli siihen backblasti. Se oli mennyt tajuttomaksi, sit oli pakko ampuu. No, PC sillä, että se oli backblastissa. Okay. Yeah. Mulla ei joku 2 000 sitten nää. Jatketaan mekin sinne lähemmäksi. Joo. Sä voit siihen puujuurelle vieras pistää KK:ta. Spreijataan tässä vähän sinne suojelulta. Noni. Otaanko tää suicide? Aksuu!
Joo. Okei, ne etenee nyt sitä kukkulaa ylöspäin. Dive ja ratso tip top. Lääkintä mie. Juu. No jumalaa. Sua napsautit. Juu, pojies siit. Etki ja Akso tuo mäessä maan. Oi vittu. Nää puhuu jostain tuolta takaa sieltä mäestä. Mm-hmm. Sieltä harjanteelta. Täytyy pistää tornikätty, jos kätteen tota ei paikata ihan heti. Anna olla se tornikätti, älä paikkaa sitä kättä. Juu, en. Siksi mä just laitoinkin. Joo, joo. Mutta älä paikkaa sitä niinku lainkaan nyt. Tuolla on Aktsu kuulemma maassa. Siellä on Etski kanssa. Etski ja Aktsu maassa. Joo. Tarvii edetä sinne. Mä en vaan voi tehdä mitään. Au! Ai. Grizzly. En. Mutta mä voisin saman tien vaan olla kuin... Saatana. Päätä etenee sinne kohti, kun savut on... No. Meillä ei tässä kauheasta aikaa ennen kuin ne kuolee. No niin, lähdetään. Joo. Uraa! Oksa. Oliko tuo nyt se frogfootti vai? Joo. Joo, mä vähän aattelin. Ei vaikuttanut niin, A10. Vähän alemmaksi siinä, että oikealta ei ammuta meitä ihan heti. Rautis hyökkää heti niitten kimppuun. Mä laitan jätkillä CPR. Okei, tää Grizzly ei oo kauhean paskas. Mä itäs jo tonni se. Tää se kuoli. Joo. Tätä... Sillä on syke. Joo, tätä mä just... Bandage vaan ja epipeni. Miksei tää ota näit klikkailui? Mä vihaan tätä. Ja tätä mä just pelkäsin, et meillä ei ollu kauhean staikkaa jäljellä enää. Okei. Okay. Okei, okay, pit. Grizzly, sun kannattaa varmaan ottaa sieltä Aktsulta asennyt vaan. Mulla on oikeastaan haavat. No vittu. Me mennään vieraankaan tyhjentää toi bunkkeri. Joo. Okei, okay. Joo, suhun back. Vittu, tuo kuulosti jo. Elän vieläkin. Me saatiin näköjään reinforcements. Ne ampu tuolta pidemmältä eestäpäin. Joo, ne ampu sieltä talojen katolta. Mennään. Mulla on pelkkä PM. Katolla Grizzly. Onks Grizzly vielä ammuksis? Ei. Mun piti pöllittää PM, kun ei mulla ollut sidearmia. Okei. No tuo, käy hakkea sieltä
Mikä se nyt oli? No vittu. Tässä makas yks mies tossa jaksakeella. Mitkö ne etski? Mua pelottaa tää punainen. Miau. Jokin kuoli. Meidän kannattais vaan mennä tosta alamaaston kautta. Onko se tämä bunkkeri tyhjä? En mä tiedä kyllä. Pire Soul, mä menen tän ylös. Savu on ihan hirveä. Tyhjö. Ja itse asiassa mä varmaan pitäis. Backiin vieras. Vieras. Tää on parempi paikka mulle tällä hetkellä. Wow, wow, wow. Mutta on pinnattu. Ei saa paikannettu, että mistä se rätyt. Ei kans mitään ikkunoista hypätty, hyppää ulos. Juu, tiiän. Vieras pois siellä nyt. Ampuu tuot pitkä. Pestii alamäkeen tai jotain. No niin. Ja joo. Älä paikkaa sitä kättä, se on ihan sama. Paikkaa vaan ton päälle. Noin. Joo, ja aika. Pitäis ehkä varmaan joko mennä tosi pitkälle tonne länteen tai tosi pitkälle itään. Ne kookot jauhaa tuota väliä ihan älyttömästi. Siis lähti uraa. Mennään tonne tuota Northwestiin tohon aidalle. Pitäkää sitten, se näkee se KK tohon, et pitää mennä aika vauhilla toi. Viistä muka, eikä näin. No en mä tiedä sit yhtä pottia. Se on puu edes. Mä otan riskiä, mä sprinttan. Vieraat tänne nyt sieltä. Joo. Päällä varaan. Mites se pistoli? No. Ei mulla ammuksia. No, nyys. Mun vaimaa voi kentällä. Mä haluut mennä tohon kadulle, kun se oli just ton kadun oikea. Se parvekkeella, toisiksi yli. On mies. Tuo pitkällä. Joo. Toi koukataan tuolta oikealta, siinä päästään sinne talojen taakse. Vai makaako siellä vielä? Tuolla on toisiksi yli parveke, siellä on mies kaltareiden takana. Katsotaan koukata. Joo, flänkitään se vaan. No turhaa mä sinne vittu, ei mulla mitään. Kova granaatteja. Not even need. Tartte kukkaa nyt sit, paitsi sieni. Joo. Mitä? Joo. Ei mitään. Vai. Mistä se on? No niin, saat ottaa torni. Aplovin pojat täällä. Joo. Ai hieno. Ei toi, me tuodaan taas noita supplyseja, me tuli edeltä juokseen, että menee varmaan pari minuuttia, niin jos siitäkään, niin ollaan tossa talo takana. Fucking god. Yes. Ei ne oo vielä, Grizzly. Siellä oli. Kakaa! Kärki täällä. Vittu, se sanoi, että pari minuuttia Grizzly lähtee heti juokseen. Epätoivo. Etski ja vieras on tip-top. Tippu.
tämmönen pataljoonan entinen komentaja ilmoittautui palvelukseen. Mitä vitsi? Alensivat tiimin johtajaksi. No niin, hyvä. Tullu tänne ja tiputtanut sen tohon. Jatkanut vissiin matkias. Ei kannata luottaa tommosiin vadimeihin. Vadimiljat. Okei. Pakalinja on tehnyt ulos. Kaikki vaan. Hala tuli hakeneet lippaa. Kaikki tänne, saatana. Hetkonen, onko täällä PM? Ei, tossa on tommonen hieno. Mulla nyt enemmän kuin se on lähtiessä, tarveeks mun? Mä etin noit ylimääräisiä torneiton. No torniketteä vielä. Joo, kats. Mä taas toimia. Mä oon torniketteäkin hirveä kasa, missä vaiheessa mulla on enemmän? Joo, kattakaa, että teillä on 4. Hyvinkin se parvekkeeseen. Oli 8. Joo. Mä en tiedä mistä nyt, missä vaiheessa niitä on. Heitin tonne takaspäin. Joo. Mulla on splinttikin. Joo. Mä käyttää. Voit käyttää, ellei sitä ole ihan äskettäin muutettu. No, mä voin kun mä kykenin eliminoin. Mä heitän nyt takasta. Nää, pidä vaan. Mä menin jo. Se vaan painoo mulle. No ei se vastaan niin kuitenkin vähän semmonen juttu. Eikö täällä ole G7 tuossa? Mitä helvetti? Jaa, no. Haluuk joku tän kertsi? Mikä kertsi? Kertoisin. Niin, joo. Mulla on itellä jo. Joo. Voisin jollekin tarjottua. Joo, kun mulla on kyllä painovaraa, et sen takia mä se otin. Mukka. Haluaisin varmaan paikkaa itseltäni sen vitun käden. Joo, tässä kohtaa ihan hyvä. Siinä on joku saatana 9 haavaa. Niin. Vuotanut ihan kuivaksi asti jo se käsi. Niin. Selvinnyt, mitä joukkuetta me on. Hetki. Mä vaan huutan. Niin, no joo, mulla on jostain syystä 6 cable tied. Mä jos otin tuo jostain tuo 3 kappaletta. Joo, ei meni montaa tarvittu. Joo. Joku 1 tai 2. Okei, mä pistin puolet sinne. Niin mä saan sitten noita packingeja lisää. Not a whole lot, mut... Ei oo varmaan tietoa. 18 splintti! En mä nyt ihan noin montaa tarvi. Mä en edes osaa käyttää tota map toolia. Joo, ei se tarvi korjaamaan. Haluatko sä laittaa muuhun pakiin, kun mä oon saanut tän käden valmiiksi? Se ei oo oikein julkaista. Juu, tottakai. Jes, nyt se on valmissa. Sä tarvitset tonni se. Mä heitä se. Noin. Juu, piirsi sitä hiukan silmällä välillä. Mä koitan kans. Ai niin vittu. Joo, mä otin jo kaikki tonni se. No mä otan 2x500 sit. No mä mentiin. Jos mä menen tonne eteenpäin. Juu. No sä et laittanut sitä pakkia vielä. Ai niin, kun se tarvii se valuu. Juu. Äkää kurkkaa tuolla silti, mikä tilanne. Juu, mä tuun kans. Mikäs täällä on tilanne? Siellä on APC. Vihollisen APC tuolla tiellä. Rauttiksella on putki. Niin joo. Miten rauttiksella on putki? Joltain meistä, joka tippuvissa. Joo. Se on se tikun putki. Onko se tikku tuottu? Mulla on tikun putki. Mulla on tikun putki. Eihän sama, ampukaa joku sen. Tikulla on... Anna se putki mulle. Selvä.
Juti kuulla oli tuo putki siellä repus, niin mä otin sen. Wow! Iipee nyt saatana siitä yli, no niin, missä se on lautaa. Se on tuolla lännes, jos... Mä menen eliminoimaan. Joo. Ammu heti. Saatana. Mä oon huolettava, kun mä en kuullut vielä singoa. Jep. Tuolla se menee vielä. Ei aukkee. Mitä? Paksuut sä hengissä? That's more like it. Juu! Siitä avoimelta. Mikä siellä tampu? Joku KK. Onko se tuot puiden läpi? Ei kai. Kun tuolla katolla pit. Onko se ikkuna siinä edeltävä talo? Toisiksi yhden kerros. Mä menen tästä eestä vieras. Ei on siellä katon liikettä, mihin sä ammuit tässä. Lipas. Mä oon ok, hoita sieni. Juu. Mä et oo ok. No joo, sieni on anything but okay. Mm. Ammuitteks tähän dismountit siitä APS? Joo, ne on kaikki kuollut. Tää piti huolen siitä. Oliks tässä joku... Ots liikku? Joo, liikutaan etsikin vaan. Terve. Okei, voit poistaa torni. Hei, se on tuolla ylhäällä. Päätäks tässä pahin? Joo. Ai niin, mä tarviin lisää saliin, niin... Näköjään. 500 ne varmaan liikki. Kirkka torni. Joo. Okei. Okay. Vähän lähelle. Tuu etski tänne. Joo. Hitto, kun mä jos jostain löydä laillisemman repu. Mä kyllä vähän epäilen, ettei noilla... Mun mielestä noilla vihulla ei oo ollu yhdäkään reppua vielä. Tässä on käynyt. Tähän on osunut. No kyllä varmaan. Ammuttiin jollain saatana HL. Se pystyy. Ei ole kyllä vitun nopeasti. Ei kumminkaan pulssia. Ei pulssia se perä. OK, tuottu. Paska. CPR. Seisli. Strong heart rate. Korona sieni. Otitko sä sen sieltä ihan vitun kaukaa myös? Apu vaan. Tuo
ei tuolla on vielä kato. Apua. Ihan tuolla vitun kaukana. Aksu. Se on herännyt. Esli, Eski. Oihan vittu. Jollain saatana 20 millisellä HE lammuttiin selkää. Nice. Joo. Saat tuolla kukkoffi muuten. Joo. Joo, nyt menee kyllä tätä saliin. Niin. Ei, pitää ne ottaa radio sieneltä, että on pysty puhumaan johdolle. Joo. Nyt Pavlov, mikä meidän nimi oli? Joo, Pavlov. Tai Pavlov, en muista kumpi. Tässä Pavlovin autoriittelemä. Okei, Ulssi. Okei, sulla on ölatti ja valumas, niin täytyy venata. Me ollaan tällä hetkellä Kaijon eteläpuolella jossain. Tällä west-puolella. Tämä on selvä. Mä oon tukea tulossa. Selvä. Okei, herätys. No. Ja tässä päkis tulee kestää ikuisuus. En. Katotaan se joskus. Mistä muut meni? Ei oikeastaan tieto. Mä vuoro. Kyllä se pakki tarvii laittaa nyt. Joo, ei tässä mikään auta. Siinä menee kyllä pari minsaa. Joo, ei voi mitään. Joo, no. No. Niin paljon, että nää aukeilee koko ajan. Joo. Tässä on onneksi se hyvä puoli, että vaikka sä menisit tajukankaan, niin tää nostaa sus silti. Okei, 25%. Ketviisprossa. Radion puute. Hello there. Slayer-reppu, mulla on reppu. Mistä radio-reppu vai onko se siitä? Ei oo vielä. Toi! Yes, kiitos. Sanoks se mitään muuta kuin siitä ilmatuesta? Ei. Okei. Okay. Mitä sä nyt? Sä oot valmis. No, kiitos. Täältä kirkolasti juoksee, hettimään noin, kertoo niitä ilmoitusta. Hyvä, et löysit sitä. Nää ampuu nyt. Katso hommiin. Joku sieltä kyppäs yli. Lisää kypärä. Kyllä aika tarkkaa osuu, vaikkei kyllä mistään näy. Tuu siellä vähän vasemmalle ja hyppää taidon yhdettä tänne. Juu. Pitäisiköhänkö me tää talo läpi? Täällä on pikku poppoa porukkaa. Vittu.
Grizzly vaan piikkaa tuot. Melkein spreijasi sut siihen nurkaan. Tää on mahdoton pojan. No, oletettavasti siinä on kaikki mitä siellä oli. Joo, jatketaan sitten etenemistä. Joo. Viisi antautunutta vihollismiestä. Juoksee paikallaan. Joo. Mä servukippas. Paikku paska. Paska tosi. Pepperoni, pepperoni. Vitu pillotit teidossat servuun, saatana. Mä ajattelin, että miten helvettiin Krisli siinä vaan kävelee paikallaan. Sama juttu. Murruudu sä ja sieni ootte paikallaan, tai juoksette paikallaan. Joo, mutta tää on vaan tämmöstä tää on, kun servu kaatuu. Joo. Toivottavasti se tulee nopeasti ylös. Mä ei se tuu. Ei. Se kaatu. Mitä tapahtuu? Servu kaatu. Et sä itseksesi tee se, että... Siis kaikilla katkes tuli tää sama, koska servu kaatu. Okei, se ei varmaan servu. Ei, kun servu kaatu. Servu kaatu. Se ei ole sun päässä se ongelma, vaan servu kaatu. Varmaan sit pitää aborttaa vaan. Joo, ei tässä varmaan muu out. Channel left your channel. Jaa, ripperoni, pepperoni, servu. Joo! No, ei se vissi ihan hirveesti vajaaksi jäänyt toimissa. Ei se hirveemmin. Siinä olisi ollut viimeinen puristus enää clearata toi. User joined your channel. Vihollista se eteläinen päämaja. No. Joo. User joined your channel. Elut ja. Joo. Jäävät vitutukset. User joined your channel. Ei kai. Tullu varmaan vähän pahemmaksi. User joined your channel. A little bit. Katsoa mitä toi servu tuolla oikein huutaa sitten. Sen takia armo. Oh no. Ja kyllä servu on ainakin GTX Gamingin mukaan ihan runnailee. Ei se kyllä tuolla listas näy. Joo, ei näy listas, mutta niin kuin mä menin katsoa tänne GTX Gamingiin, niin katsotaan mitä logi sanoo. Hello, yskäs. Joku potkas. Vahingo serveriräkki. Ei ne onneksi noin herkkiä jo. Mut juu, jos jäti koko säätönä räkki menee alasti, tai siis kippaa ihan kirjaimellisesti siitä. Mä luulen, että siinä olisikin työntekijä kuses. Se kun nopeasti vaan nostaa sen takaisin ylös. Mitään tapahtunut, joku. Kaikki piuhat. Perinteinen log shows nothing. No itse asiassa joo, ei oikein. Niin siellä vaan serveri pääsi, joo kaikki on ok. Oli kyllä se jotain niin kuin modeista valittaa. Ja mä mietin just, että onko se joku skripti. Remove unused mods. Siis mulla ei ollut tossa mitään skriptejä käytössä. No mä ajattelin niin kuin skriptejä, että viittaa myös modeissa pyöriviä skriptejä. Mutta... Tuolla toi on sämmennyt jotain ref to non-network object. Kato sua. Joo, mutta se on jatkunut aika pitkään. Joo, niin. Mutta siis ehti se nyt tossa... Eiku niin yes. Joo. Niin, se on ollut syyli kuin komissioni ajan. No joo, ei se, kyllä se pitäisi crashaa sit saman tien, jos jostain nulli-errorista valittaa. No, se on 10 minuuttia, sit 10 minuuttia näkyy noin aikaisemmat tossa web-konsolassa, niin kyllä ei sit 10 minuuttia oo, kun se servu kaatuu. Tai mahtaisiko olla, että GTX Gamingiin ei saa yhteyttä. Servo voi olla päällä, mutta... Niin, sehän voi. Steam Query Data Overflow, se sanoissa ainakin joo. Tuolla viimeisenä, että vanha kunno. Mä puuttailen tota servoa. Mutta ei me... Haluatko sä, että me pelataan toi niinku tosta kohtaa uudestaan vai jätetäänkö vaan?
Se riippuu ihan teistä. Te olette siis sillä lailla loppusuoralla, että siinä ei se ollut muuta kuin se rakennuksen klieraaminen enää ja ei mitään muuta. Sitten se olisi siihen loppunut. Mun puolesta ollut meistä. Niinku sillä lailla, niinku ei siinä niinku pelattavaa enää, että olisi ollut pahemmin. Niin, pitäisikö sitä sitten vaan pistää se sit, niinku sillä läpi? Mun puolesta. Mikä se sana on? Sille, että onko se retkona? Joo, retkona tulevassa niin. Opissa. Onnistuin valtaamaan viimeisenkin rakennuksen. No, kai me sitten käymme debriefi tässä. Joo. Mä voisin ainakin mennä tekemään tortillojani. Niin... Jos te sitä liberointia halusitte, niin kyllä mä voin sitä tulla sitten selviämään ja torkilut on syönyt. Joo. Riifaillaan nyt. Mitä riifaillaan? Joo, ja kyllä se voi lähteäkin sitten ihan omaan tahtiin. Mun mielestä ainakin millain mä katsoin, niin hienosti meni. Et vähän mä odotin, että tossa maihin nousus olisi nopeampaa liikettä ollut, mutta... No, se oli vähän, kun ei siinä saanut organisoiduttua mitenkään, kun ei ole lyhyen kantaman radioita, että saisi puhuttu sen kautta ja tarvii huutaa, että kuulee vieressä olevaa edes. Se meni just sillä lailla, kun mä toivoinkin kaaosta. Siitä puheelle, niin mikä siinä oli, kun siinä kaksi tyyppiä jäi siellä kummun taakse se landing craftin ette? En mä Grizzly ajatskin johonkin siinä alussa. Niin. Mä ajattelin, että ne varmaan joutu tyyliin paskalla menne. Mä mitä taisteltiin siinä. En mä kuulu mitään, että liikutaan. Kommentto. Mä ammuin sinne mäkeen. Siellä sanottiin 100 kertaa, että liikutaan. No mutta jos ei kuule, niin ei kuule. No. Mä silti etskivi tokana siellä mäellä mun kanssa. Niin no siis mähän levisin siis siihen rannalle. Juutin sisään. Silti. toinen tuleminen oli sitten siellä niin kuin toisena siellä mäessä. Että se on ihan totta. Kyllä me kaikki samassa läjässä sitten valuttiin siihen kukkulan laidalla. Loppukäs. Mut hienosti se meni. Sillain niinku Zeuksessa yläkulmassa kun kattoi. Niin, multa vaan mennäs loppua paukut monen pari otteeseen. Mut ainakin siinä yhdessä vaiheessa mun loppu kokonaan upkudit. Niin... Mä yritin ampua sitä yhtään jää siellä bunkkerissa varmaan joku vittu 5 lipasta, mut kun ei se kuollut. No kun silleen se on suoraan kohdalla, sä näet, että se niinku luoti silleen, että se osuu maahan, se pölähtää silleen puff. Se pölähtää siis se pään kohdalla, mä oon vaan silleen Niin se kummi... Joo, niin Arma ja 762 on välillä vähän omalaatuista. Järjestyksessä vai? No, mä ajattelin enemmänkin, että jos kellä ei ole mitään erikoista sanottavaa, niin mä voisin käydä kyllä tupakilla. Mua ehkä vähän se vituttaa toi servukaatuminen. Mä kans tosi jo ajattelin. Hei, mulla on tosta. Mut sä voit kyllä käydä tupakalla, että voidaan sitten puida kohta tosta. Joo, ihan hyvä vaan. Pari kummaskin missus oli yhdet epäkohdat, mitkä mä halusin nostaa. Nostaisin sillä vaan. Mä käyn kans hetkeksi afkissa. Niin, se. No se eka missu oli vähän, siis kummatkin missusta oli ihan hauska idea siinä yleisellä tasolla oli vikaa, mutta se eka missu oli vähän kuin, se oli vähän outo, että me tultiin siellä, missä on pelkki majakoit joka puolella, koitetaan hiippailla siellä yön pimeydessä, kun oltiin valossa puolet ajasta. Ja sitten se meidän asevalinta oli vähän jännäys suhteessa niin etäisyydet, missä me taisteltiin, että kun se oli sitä avointa kalliota, niin ja me Spetsnazille jonkun takia ei ollut tähtäimiä, mutta ei siitä, että se oli vähän sitten se oli vähän semmoista roiskimista, että mä en tiedä, miten sä meinasit, että me oltaisiin kaikki objektiivit saatu siihen tuntiin. Mutta joo, ja sitten toinen missu, niin ensinnäkin meillä ei tarvittu ikinä kertoa, että mihin joukkueeseen me kuulutaan, niin siinä kun mä jään sinne rannalle jumiin, mulla ei ollut mitään hajua, ketä mä edes huhuilen. Antautumisaalto 1, ei kukaan. No, okei. Okay. Se nykyään yritti siinä aluksessa pistää värejä.
Ei vaan kuulu sitä syystä. En mä kuulu ainakaan siinä aluksessa. No siis itse asiassa mä menin KK:seen siinä aluksessa. Mistä siitä? No se oli tyhjä. Mä en ymmärrä miksi on tyhjä. Mut, ja sitten mä jäin jälkeen siinä, tosiaan sinne sivuun, sinne kalliolle. Mutta siis sit loppuosasta, kun se oli vähän semmoista läpsyttelyä, että siellä oli ne kookot siellä katoilla ja me jumitettiin niitä ja koitetaan roiskiin. Mutta teki aika paljon duunia se ilmavoimat, että meiltä jäi se aika se urbaani taistelu kokematta tuossa, vaikka me oltiin kaupungissa. Että sieltä oli antautunut aika paljon niihin ilmaiskuihin sotilaita. Se vähän jäi tuossa loppusuoralla silleen, että se oli vaan semmoista, että me ruiskittiin sinne katoille ja sieltä tuli spreitä ja sitten me tehtiin sitä joku 20 minuuttia sinne loppusuoralla. Mut muuten, jees. Eli ensi kerralla enemmän niinku urbaani sotaa. Niin, no jos sä valmistelet tuommoisen kaupungin ja siellä on selkeästi olista joukkoa, niin pistä ne vähän taistelemaan, tai koita saada ne taistelemaan, että tavallaan. Ilmavoimat teki duunin meidän puolesta siinä. All right. Hyviä pointteja kyllä ihan. Mun mielestä tuossa oli tosi hyvää mähinän meininkiä. Tai se vieti alusta silleen. Lähettiin Tai se oli tosi onnistunut toi maihin nousu ylipäänsä. Tykkäsin siitä, että siinä oli heti tekemisen meininkiä. Joo, se eka missun aseistus oli kyllä saatanasta. Ei ollut AS-vallit ihan niin hyviä, mitä olisi kuvitellut. Ainoa ongelma oli siinä, että meillä ei ole tarjottu kuin muita malipaas. Paljon niin. Teillä oikein oli niitä tippaille? 5-6. Jottain sellaista. Tuommoisella aseella, millä ei ollut kovin hyvä ampua pitkiä matkoja, niin olisi kannattanut enemmän. Sellainen ase, mikä ampuu paljon, se nyt menee 1020 kutia minuuttiin. Se syö niitä lippaita aika nopea. Ei näy sarjalla ammu. Ei se nyt niin nopea. Nehän on tunnettu eniten fireitistä. Joo, mä tykkään tästä takasta missusta tosiaan tosi paljon ja noin hauskaa. Se ei olla vähän asia, mutta pitää katsoa jatkossa sitten, jos noita valleja käyttää, niin vähän laittaa jos parempaa, niin kuin millaisena environmenttiin sopivammat aseet. Joo, ne ei ole pitkälle matkalle liian hyviä subsonic-kiuden takia. Niin se, jos haluaa. Oli se, että jos me oltiin kerran erikoisryhmiin, niin jos me ne voi nyt tarjota mahdollisesti optiikatkin niihin. Joo. No. Ei siis valiteta. Nyt sä koettelet mutta niinku rajoja jo. Kyllä sä tuntut vähän budjettiriikkoisjoukoilta. Teillä on 5 euroa niin, tässä joo käytettävä nyt. Se olisi, niin se olisi voinut, ehkä jos me oltaisiin vaikka otettu joku satama-alue tai tämmönen. Se olisi ehkä se aseistut, mutta kun me vedettiin tommosissa rinteillä ja vuorilla, ne etäisyydet alkoi olla niin isoja. Se oli vähän teki tiukkaa. Heille yes paskaa sen muutenkaan tappanut ketään. Siellä oli liukas puisto, Jussi, vaan jos karkuu sinne talon sisään. Se oli tosi liukas kyllä se kaveri. Mutta mä en tiedä, tuossa noi tekoälyt ampuu aika saakeli pahasti niin kuin puiden läpi tai lehdistön läpi siinä. Joo, se itse asiassa melkein se oli, niin kuin rekkas vai meiltä varmaan puolet se yksi tyyppi, joka ampui sieltä vaan puiden läpi. Piste. Joo, mä katsoin just siinä, että mitä helvettiä. Ei niinku millään nähnyt, voinut nähdä sieltä, mutta no, tekoäly on tekoäly välillä. Joo, sieltä sit seuraavaa vaan. Silleillä olisi ensimmäisessä tehtävässä voinut antaa SVD jonkun muissa ja vaimentaa. Minkä? Vaimentimella on varustettu SVDn ensimmäiseen missuun Marksmanille. Joo, sen olisi kyllä ehkä voinut. Minä tykkään RPK, juu. Mitä muut on?
En mäkään oikein osaa, niinku, täytyy vaan kopsata tosta tyyliin aksulta tai jotain, et, et kyllä loisto meno, molemman missut, et ei sen puole. Ja jos tommonen, jos ei oo kauheesti nähty, et venäläiset vettää jotain beach landingiin hyökkää jotain, mitä jenkkejä vastaan liekää, niin ja siitä turbaa, niin siitä perään, niin ei hullumpaa. Kelppaa mulle oikein hyvin. Varmaan siinä voisi medikilla antaa hiukan tilavamman reppuun, kun sinne ei tosiaan saanut paljon vittuakaan menemään sisälle. Mä jouduin miettiä aika rankasti, mitä mä otan. No se siinä oli vähän tarkoitus myöskin, että ei ole semmoinen niinku kävelevä lääkelaukku tai apteekki. Joo, ei tarvitsekaan olla mikään tyyliin kärri oli siellä äs, vaan siis tuo medic bagi, niin se on vähän alamittainen niinku kaikessa mielessä. Ei muuten, kyllä paljon valittamisen aiheet. No, niin. Se oli kyllä aika brutaali se meidän medical tilanne siinä ekan hyökkäyksen aikana, kun sitä ne se oli. Pelkkiä elastiisiin. Niin, se niin rankaisee se haavoja aukeaminen aika rankasti siinä. Mitä niin. Oliko ne elastiisiin, mitä teillä oli? Joo, pääasiassa. Siksi me oltiin niin kauan jumissa siinä mäen päällä, kun me koitettiin saada itseämme kasaan. Joo, ja se oli just ihme, kun medical, ei ole medical ability, kun mä huomasin, että mulla on epipenei, mutta mä en voi käyttää niitä, vaikka mulla oli siellä morfi kyllä listassa. Mutta minkä siinä tekee, kun jos noit ukkoja rupeaa manuaalisesta joo alusta alkaen kasaamaan, niin ei se ole mikään ihme, että unohtuu asioita. Joo, noi oli kyllä meikäläisen muka suoraan. Et juu, mä oli muistin, että mä laitoin ne packing bandages, mutta tämä kajaa oli sitten misklikkailu siellä. Joo. No, tästä syystä on just tämä Zeus-missut hyvin. Saa muokata lennosta, jos huomaa, että käy joku teppi. Et? Joo, ei mulla muut. No, tämmönen välijuttu. Mä en nyt vittu tiedä, miksei toi servo lähde käyntiin. Tai se on niinku käynnissä, mut se ei niinku veikkaat GTX-kusi tota noin, noin yhteydet. Sitä mäkin. Todennäköisesti joku tota noin nimipalvelin. Name server DNS. Tänne nimipalvelin tarvitsee suora connectaa IP:llä. Ei, mutta siinä voi olla Steamin yhteyttä. Kun se lähettää Steamille tota noin ne tiedot tosta. Tai sen täytyy yhdistää sinne Steamin palvelimiin kanssa. Niin, niin pitää, mutta oliks kaikki paikalla? Mä just ehdi pistää pelin kiin, mut saan sen takas päällä. Ei kun debriefiin vaan. Ah, okei, okay, juu. Jollei tikulla on mitään. Ei mulla muita kuin mä haluaisin kuikkakloteja, mutta ne ei ole muiden suosimia. Mä suosin niitä. Kyllä mulla on kieräys, niin yleensä kouralla. Mitä? Sori, mä en sanoisin. Quicklord bandagea siis. Aa, okei, okay, joo. No siis kun ne quicklotis, niin ne on vielä tehottomampia, vaikka no ne ilo oma tarkoituksessa. Nee. En mä koskaan ole sen hoitamistehon perässä, vaan sen, ettei ne aukeilis kaiken aikaa. Onhan se mukku samaa hintaa ottaa packingi, joka on hiukan tehokkaampi. Mut siinä oli omat ongelmansa. Kuin ne? Äänä taulit postasit sieltä, ne näkyy. Oliko joku paikalla vielä? Juu, oon mä tässä. En mä vielä lähtenyt mihinkään, kun ei toi servun päällä. Tai se on päällä, mutta se ei pysty connectaa sinne. Mitä olen sen dokumentti? Mut jos ei me sitä loppuun mennä pelaa, niin otetaan me debriefi tässä sit. Tässä no, debriefailu tässä nyt ollaan. Servu pitäisi aika saada päällä ennen kuin sen voi pelata tämän loppuun. Käy me retkona tässä. Joo, retkonataan. Niin, rauttis noi packingit ja quicklotit molemmat aukee hitaimmiten, mutta packingit on yhtä huonoja kuin muutkin aukeamaan, tai yhtä helppoja.
Noin field press ja kuikkulotti ei meinaa aueta helposti, mutta backlinkin aukeaa 100% niihin velocity woundeihin. Joo, siinä on sekin. Mutta sitten on myös se, että joutuu käyttää enemmän noita quicklotteja. Jos on sulle varmistettu, että sun bandage tulee aukeamaan, niin kyllä meitä ainakin suosisin asioita, mitkä ei aukea sit varmasti. Niin. Sulla on 50-50 chanssi quicklotteilla, että ne ei aukea sen päätteeseen. Se on kyllä. Jos mä tässä nyt aukasen tän mun tauluko. Tai oliko sienellä jotain? No, en mä tiedä mitä tässä on puhuttu jo. Vähän kaikkea. Mitäs sä heit syömään? Mä lähtin jos vaan oman inputin. Mä sanoin vaan, että mä off-koomassa. Se on... Me heitti jo kaikki höpistä tässä. Mä luulin, että joku meni tupakille. Piti mennä, mut siis mä jäinkin tähän. No, mut ei se. Annet vaan. On tulla sydämessä kyllyydestä. Pääst kaikki ulos. Ne tota, ekan missä on toi majakatto oli vähän outoja. No, se on mä tiedän mitä sä hait niillä, mutta niitä oli vähän liikaa. Kyllä kyllä. Joo, ne oli vähän ehkä. Mainittiin. Koitti käyttää niitä maamerkkeinä, mutta se, kun ei ollut merkattu karttaan. No, enemmänkin sillä lailla search-laitteina, että ne on niinku valmiina siihen. Okay. Invaasio. Se loki on vähän jäljessä. Joo, lisätty muisti on vähemmän majakoita. Tai näis jos ne majakat jäis kokonaan pois. Tunnelma oli siinä tokan alussa tosi hyvä. Se vähän kuoli se ambienssi siinä, kun saatiin se eka bunkkeri haltuun tai kukkula. Kun tota, ei kuulunut enää mitään räiskintää muualta tai mitään. Ei kuulunut mitään Battlefield soundeisia. Ei. Pari kertaa siinä tuli joku errori, että joku ääni oli deletoitu, tuli chattiin. Se oli varmaan sitten se, kun se koitti luuppaa sitä ääntä. Asianakki. Triggerit. Koitatko joku rasetoida tätä serveriä? Juu, siis mä käynnistin sen kertaille uudestaan. Käynnist vaan, jos sä oot siellä GTX Gamingilla nyt. Joo, mä katsoin vaan, kun toi logi näyttää sillä vain kun tunnin jäljessä. Tunni? Huhhuh. Viimeinen Endron 2128. Vaan sitä aika pitkään. Tota noin, se ei oo oikealla time zoneilla muistaakseni. Ai niin. Joo. Miksi millä näin vähän aikaa raa? Jos se on jossain, jossain alankomaissa se ero, niin se on sit tunnin ero. Okei, no sit se on just... Mut sit siinä on silti vähän... se respawnissa on nyt... 18 minuuttiin. Ei ookaan. Kyllä connectas Steam-servereihin viimeisimpänä asiana. Tää nyt näkee nyt se käynnistyy. Mutta oliko tässä sitten enää muut debriefisettiä vai meneekö mä nyt tekee niitä tortilloista? No eipä tässä oikein. Muuta niin ei varmaan. Neljästään täällä vähän oli. Oli tää vähän antikliimattinen kuin toi serpoksa. Täällä hyvä ainakin, että nyt apaut saatiin vedettyä nää. Mä olin oikeesti vähän surullinen. Ajattelin, että mut jääkö se toinen osa ihan kokema. Ei jäänyt. Ei jäänyt. Nois. Nice. Mä oon ensi viikonloppu. En oo kotosalla. Et oo kotosalla. Se on se yksi viikonloppu. Koko kesän, kun on lähiä johonkin. Ai. Sitten on muut istut vaan koton. Muuten, kukas tossa sanokaa, että ei ollut mitään kärryä, että keitä te ootte tossa tokasosuudessa, niin... Maihin nousu osuus, olette osa toista hyökkäysaaltoa ja ryhmänne nimike on Pavlov. Lukee tuolla Sahranin valloituskampanjana. Briefeissä.
ei ollut missu briefes. Mut joo, toi ei mitään. Kiitti peleissä ja toi maihin nousus, mä mieluusti näkisin kyllä jotain klipsui. No se voi olla. Oli vaan masennusklippejä sieltä. Itse asiassa mulla on hyvä masennuskuva sun kävelystä takas tonne taistelualueelle. Joo, mä kävelin sen aika monta kertaa vielä sen jälkeen. Oho. Jees, ei mitään. Kiitoksia, hyvät illanjat, kun te ei taida nyt päästä tuota Liberationia pelaa tänään. Oh no. Ja. Mä voin tos pistää johonkin Filu jakosaitille tuo kokonaisen klipin, niin saatte sieltä sitten katsoa pare sellaisena, ettei YouTuben kautta, kun YouTube kumminkin koskee siihen. Ei se koskee. Oon tuolla vuodin, mä oon katsoa sit saas pari klipit, on semmoista hyvät. Joo. Vitsi, mä unohdin, siis se oli kaunis hetki, kun tykistö iski siihen meidän taakse, ja sit mä katoin taakse, kun Etski lentää sinne. Se niin se oli se. Joo. Mä luulen, että mä taisin Ärsän kanssa. Mä olin vähän silleen, että tosta täytyy ottaa klippi, täytyy leikata sen, mutta sit mä tajusin, että mä oon ottanut sitä klippiä siitä. Oh no. Mä näyttäis puittuvan ainakin joku modi vissiin. Pöräväriltä. What? Ei siinä. Nähdään muutaman kuukauden päästä taas. Yes, juh. Nähdään. Yes. Oli pitkässä aikaa kiva. Heppis. Mä niin katon niinkun... Niin kuin te rupeaa muun muassa valittaa näitä Inskeleton, OPF, Manskeleton, niin se on yleensä errori siitä, että joku asia puuttuu. Tosin tulen toi warningin, että ei voi pelaa missioni, mutta se nyt vaan meinaa, että se on joku missioni, mikä haluaisi jotain. Core does not, tank does not. Tekään se on kattanut hakea. Kaikki räjähti. Se on vähän jännä, koska mehän oltiin siellä, niin eikä se mitään kadota. Joo, ei sen pitäis kyllä niinku mitään kadottaa niinku siinä kesken, mutta mun mielestä Game Serversilla oli toi. En tiedä, tosiaan oliks toi ikään fataali, se voi olla, että sieltä on vaan puuttunut jotain, ei tykkännyt, tai ei servo tykännyt. Kyllä näyttäis connectaavan Steam-serveriin, mut se ei vaan... Kekään ei armaan voinut tulla päivityksiä kumpaakaan. Mä ei tässä välissä. Niin. Vai niin, ei kai missionikään voi kaataa tätä joku hajelma. Ei kyllä, en usko, että pitäis. No. Et, jos kyllä kaatuu, niin siitä pitäis niinku vaan pelin mun mielestä kaatua. Et... Joten... En mä usko, että servu pitäis siitä niinku lähteä alta. Onko siellä GTX:llä mitään status, peitsiä tai voi pingata jotain tai... No pingihän sinne menee, kyllä se pääsee tuohon Steam-servoon asti, mut se... Itse... Mennästä kattelee jotta... Mielenkiintoista. User disconnected from your channel. Mut se ei sit runnaa niin kuin kovin hyvässä jamaissa, koska se jätellä siihen. Toi... No, selvittäkää te sitä. Jos se laittaa sillain niinku, tiiäks niinku internet tai modemin kanssa, että ottaa töpselistä pois joksikin aikaa ja antaa olla sillain huilat hetken ja sit pistää takaisin. Se voi olla. Mä stoppaa to. Antaa nyolla sit vaikka tupakin verran siinä. Topissa. Et lähti mun hyvät weblogit. Ai, sulla oli logit siellä päällä, voi! No ei se mitään. Ai... No se on hyvä, kun tässä pystyy niinku tälleen olemaan useampi täällä samaan aikaan tekemässä näitä asioita. Joo, se on välillä ihan hyödyllistä. Paitsi näissä tapauksissa. Joo, ei, mun oli vanha logikin täällä siitä ennen kuin mä itse restorttasin. Se on vaan niin paljon näitä valituksia, kun kaikki aina hajoaa. Pitäis todeta, mikä on se oikea fataali. User disconnected from your channel. Joo. Niin.
Mutta nyt mä meen mun vitutusröökille. Joo.